ystävät, tuttavat ja internetsiin kulkijat. Ja älyttömän paljon tervetuloa Ellunkanojen tulevaisuus ei peruttu virtuaaliaftereille. Ihan mieletöntä, että olette kaikki kiireiltänne ja kaikilta Zoomseilta ja Teamsilta vielä tulleet tähän meidän hetkeen ja teette läsnäolollinen tämän tilaisuuden mahdolliseksi. Teitä on muuten ihan hirveä määrä, ihan mahtavaa. Mun nimi on Jennu Antonen, mä oon täältä Ellunkanoilta ja tässä kollegan Tuomaksin kanssa teidän kanssa kuljettelen pisin iltaa. Joo, tervetuloa myöskin mun puolesta. Ellun Kano ja Tuomas Lähtemäki. Tässä ja Jennyn kanssa tänään toimitaan hosteina tämän Afterworkin ajan. Aivan mahtavaa, että tosiaan teitä näin paljon on sinne saapunut. Yli tuhat tuli tänne korvanappiin jossain vaiheessa tietoa. Aivan mahtavaa. Hei, tota, kuten tällaisiin internet-tapahtumiin kuuluu, niin meillä on siellä chatti, chattiruutu, jossa toivomme tietenkin asiallista ja reipasta ja, ja mukavaa keskustelua. Toki myös Twitterin puolella ä, iloisesti käykää keskustelua. hashtag on tietenkin ei-peruttu. Niinpä tänään puhutaan muutoksesta, tulevaisuudesta, yhteiskunnasta ja bisneksestä koronan kanssa koronan jälkeen. Ehkä se viitekehys meillä tänään on kuitenkin se, että tulevaisuutta ei ole peruttu. Ja tästä syystä tänne tänään on kutsuttu aivan maagisen loistava puhujakaarti ja päästään, päästään, kuuntelemaan seuraavan parin tunnin aikana heidän näkemyksiään. Ennen kuin oikeastaan hypätään siihen, niin käydään vielä pikaisesti läpi tämä juoksutus. Eli tästä noin kymmentä yli viiteen käydään tämä ekapuolisko. Sitten meillä on sellainen kolmemminsa breikki. Siinä voi vähän venytellä, johon After Work eväitään ja pitää muutenkin kolminsa aikana hauskaa. Sitten toinen puolisko käynnistyy siinä 15 yli 5 ja jatkuu sinne 18 asti, eli kuuden pintaan tässä lopetellaan. Ei muuta kuin siirrytään sinne studion puolelle. Hei, aivan mahtavaa päästä toivottamaan tervetulleeksi meidän ensimmäiset vieraat. Meillä on täällä työeläkevakuutusyhtiö Varman toimitusjohtaja Risto Murto ja bisneskirjailija Ellunkanojen perustaja, Ellunkanojen jäsen, hallituksen jäsen Kirsi Piha. Aloitellaan siis lämpärikysymyksellä. Tosiaan tuossa jo sanottiin, että reilu tuhat ihmistä siellä ruudun takana. Sanokaa nopsaan, koska olette viimeksi ollut tuhannen ihmisen tilaisuudessa liveenä ja mitä jos mitään. Katson Kirsiä, kaipaatte siitä hetkestä. No on sitten varmaan se melkein kaksi vuotta ja, ja tota, kyllä mä kaipaan tosi paljon itse asiassa sellaista niin kuin inhimillistä energiaa, mitä sitten kuitenkaan ei siellä Teamsissa ja Zoomissa, vaikka olisi kuinka niin kuin mahtavia puhujia ja muuta, niin jotain sellaistahan jää puuttumaan. Myös siinä niin kuin kuulijoiden keskuudessa jotain sellaista jakamista ja sitä energiaa, kyllä sitä mä kaipaan ylipäänsä itse asiassa tämän puolentoista vuoden jälkeen aika paljon. Don't we all. <laughs> Mitäs Risto? Ihan sama juttu, että marras joulukuussa toissa vuonna. Ja, ja olisi ainakin kiva ne silmät nähdä. Tosin tässä nyt kyllä oppinut ammattilaisiksi puhumaan tuota, tyhjälle laptopille. Oletko sattumaisin nimennyt sitä sun kameran? on kuullut, että joku on sen läppärin kameran saattanut nimetä. Okei, okay, hyvä vinkki. En no. <laughs> Hei, tota, Risto, aloitetaan sun kanssa. Sä katsot tietty positiosta, te olette siellä varmassa niin suomalaista yhteiskuntaa ja taloutta ihan älyttömältä näköalapaikalta, olette siellä rahoitusmarkkina ytimessä. Kun sä sieltä täystä katsot eteenpäin, niin mitä sä siinä ekana niin näet, mihin, mihin niin sä erityisesti tässä hetkessä kiinnität huomiota? No, ensimmäinen havainto on, joka ei ole varmaan se tunnetila, mutta meillähän menee paljon paremmin kuin me ajateltiin. Jos me ajateltiin niitä vaikka talousennusteita tai mitä tahansa ennusteita, mitä meillä oli vähän yli vuosi sitten keväällä, niin ei meistä nyt kukaan ajatellut, että sitten tultaisiin tuota, tämän vuoden kesään ja meillä on työvoimapula, meillä on tavaroista pula, taloudet kasvaa. Ää, mä kävin aamulla, on pieni rakennusprojekti, tuota, onneksi on pieni. Tuota, mä juttelin tuota rakennustyömaalle tässä aamulla ja se keskustelu oli, että rakentaja sanoi, että hän tilastossa tuossa puutavaraa, kun myyjä sanoi, että se loppuu kohta. Ei me keskusteltu siitä hinnasta. Mun kysymys on, että milloin viimeksi meillä oli semmoinen tilanne, että me olisi toi keskustelu käyty? Onko se 20 vuotta sitten? Eli, eli nyt on itse asiassa siitä, että meillä, me kasvetaan ja tuota. Siitä pitää ottaa nyt myös kiinni. Mm. Mitä sä ajattelet, kun vaikka nyt perä, peräpeiliin katsominen aina on, tai jälkiviisaus on tietenkin yhdenlaista, mutta jos katsoo tätä korona-aikaa, niin mitä sä ajattelet, että ne tekijät on ollut jo, jolla tämä Suomen talous on pysynyt näin hyvin pystyssä, ja onko jotain siitä sellaista, mitä me voidaan oppia nyt tuohon lähitulevaisuuteen? Minulla on kaksi mahdollista vastausta. Toinen on, että tuota, kiitän ministeri Kiurua tässä 10 minuuttia tästä ja analysoin tätä vähän muuta ympäristöä. kumman sä haluat? Otetaan se jälkimmäinen. Tuota, mun mielestä tässä on nyt sellainen, että tietenkin meillä on suomalaiset. Meille suomalaisilla ei todellisuudessa ollut kärsimys mennä etätöihin niin suuri kuin muissa Meidän työ, työelämäkin mahdollistaa sen. Sitten me oltiin tosi onnekkaita siis globaalisti tässä rokotetutkimuksessa. Ja sitten tällä kertaa me elvytettiin paremmin kuin tuota, edellisessä kriisissä. Kyllä tässä käynyt niin, että tuota, tämmöinen valtioiden tuki, keskuspankkien tuki, Tuli paljon nopeammin, voimakkaammin. Sillä on oma hintansa tuota, tällä jutulla, mutta elvyttäminen on ää, nyt onnistui. ja se on hyvä juttu. Se hinta on, että me ei tiedetä, miten tässä tapahtuu. Paavo Arhemäki ja ranskalaiset voitti. Tämä oli suuri valtioiden tuota, tuota, tukioperaatio, mutta hyvä on, että me ollaan tässä tilanteessa. Hei, jos hetkeksi palaat vielä sinne äsken mainittuun näköalapaikkaan, josta sä katsot, katsot tuota tulevaisuuteen kristallipallo kädessä tai ilman, niin tuota, mitä sä näet, että siellä pidemmällä sit on? Niin mitä, mitä, siellä seuraavaksi tulee, mihin siellä pidemmällä tähtäimellä meidän pitää kiinnittää katse? tässä voisi tietenkin puhua eri, monista eri asioista. Että tuota, ilmastonmuutoksen energiavallankumous on varmaan sellainen asia, joka on tosi iso. suomalaiselle teollisuudelle tarkoittaa tämmöistä uusteollistamisen aalto samaan tämä yhteiskunta vanhenee. Ja kyllä mä itse ajattelen kovasti, että se on itse asiassa aika fundamentaali muutos. Että kun me vanhenemme, me otamme myös yhteiskuntana tuota vähemmän riskiä. Suomalainen perustuslaki on ikään kuin vanhenevalle Suomelle räätälöity. Se keskittyy oikeuksiin, että mitä sinulla on saamassa. Se ei keskity siihen, että miten me kasvetaan, miten me otetaan tuota riskiä. Anna hei vielä vikaksi joku konkreettinen vinkki, öö, nyt jos, jos ajattelet, että suomalaisia yrityksiä, jotka, jotka tulevaisuuteen öö, olisivat varautuneet paremmin, niin, niin mitä tavallaan sellaista konkreettista kannattaisi nyt tehdä? Mihin, mihin yritysten nyt pitäisi ryhtyä? Suomalaisten helmasynti on, että me ollaan niin monta kertaa näissä sykleissä saatu ikään kuin alla päähän. Hallitukset, toimivat johdot ovat oppineet, että se taivas putoaa ja niin kuin kulman takana öö, niiskaamme niskaamme päällemme. Ja, ja ehkä meidän pitäisi kuitenkin sitten myös luottaa ja uskoa, keskittyä vähemmän tähän, mitä me Suomen valtio tekee ja hallitus tekee, vaan, vaan tuota, ota riskejä ja mennä eteenpäin. Niin, käännetään katsetta sitten hieman tiivimmin yrityksiin. Kirsi, saat muutoksen moniottelija. Olet tekemässä sitä politiikassa, olet perustanut ja kasvattanut yritystä, joka on erikoistunut muutokseen. Kirjoitat paljon aiheesta esimerkiksi viime syksynä, mikä Sutisen kanssa muutos muutosvoimaa kirjan julkaisit. Jos sä kuuntelet näitä Riston näkemyksiä tästä muutoksesta, niin mitä ajatuksia sulla herää? Mä oikeastaan tartun tuohon viimeiseen, koska se on mun mielestä kaikkein oleellisin. Mä muistan, mä olin jossain New Business Forumin seminaarissa muutama vuosi sitten silloin, kun me vielä istuttiin niissä seminaareissa. Se oli ihanaa. Niin, tota, mä muistan, siellä oli tämmöinen joku tota, Jenkki-puhuja ja sitten yleisö sai sitä kysymystä ja sitten suomalainen kysymys tietysti on se, että mut miten me nyt voidaan täällä yrityksissä, kun meidän hallitus sitä ja tätä... Ja tämä jätkä katsoi ihan niinku ihmeissä, että mitä sä odotat? Et Etkä sä nyt odota, että politiikka tekee jotain, että et, et meidän pitää itse toimia. Ja mä luulen, että se on itse asiassa ehkä se sellainen, että vähän vähemmän rutinaa ja vähän enemmän toimintaa. Ja ehkä just se semmoinen, että et, et joo, voi, mä tavallaan, mä luulen, että mä oon itse näitä, jotka pelkää, että taivas putoaa päälle, mutta mut se ei tarvi jäädä niinku venaamaan sitä silti, se, se tippuu tai ei tipu, mutta sä voit silti ikään kuin niinku kurkata sinne kulman taakse ja ryhtyä toimimaan ja tekemään. Ja mä luulen, että se on ehkä se kyllä, mikä, mikä musta niinku suomalaisyrityksiä, ihmisinä myös, että, että me ehkä myös unohdetaan se, että, että Suomi on sitten tosi niinku hyvinvoiva maa, meillä menee kaikki aika hyvin ja näin edelleen, että meidän ei tarvitse niinku tavallaan jäädä, jotenkin maahan makaamaan ja ihmettelemään, että miten tässä näin kävi. Mm. Mutta me jäädään tosi helposti silti. Kyllä vain, korona tuntuu nyt ainakin tällä hetkellä sillä, että se ei hellitä laisikaan ja tulevaisuutta nyt ei kuitenkaan pysytä tässä perumaan. Niin millaista Eikä asiat, haluta. Niin. Millaiset asiat sulla on juuri nyt päällimmäisenä mielessä, kun puhutaan yritysten muutoskyvykkyydestä? No itse asiassa mun mielestä me ehkä, kun me puhutaan muutoksesta, niin me keskitytään kauhean helposti niin kuin vaikka siihen, että onko johtajat hyviä vai huonoja. Ja, ja, tota, ja toki se on tosi tärkeä asia, en, en tarkoita sitä, mutta mä luulen, että me keskitytään aika paljon vähemmän semmoiseen niin kollektiiviseen muutoskyvykkyyteen, että se ei sitten kumminkaan auta, vaikka olisi huippujohtaja, vaikka se huutaisi mitä ja olisi menossa minne, että, että organisaatio olisi jotenkin se, että miten me saadaan kollektiivisesti tavallaan se jengi siihen mukaan, siihen muutokseen, miten me saadaan niin kuin, ajattelemaan se, että on kiinnostava mahdollisuus, että me ollaan uteliaita siihen, eikä niin, että me pelätään sitä ja, ja ei uskalleta ottaa riskiä ja näin edelleen, että, että jotenkin ehkä se, että me, me liikaa Ehkä sitten kuitenkin ajatellaan, että vaikka yrityksen johto on se, joka ottaa riskiä ja sitten muut vaan jotenkin tulee perässä, vaikka itse asiassa meidän pitää ehkä kaikkien oppia niin suhtautumaan siihen muutokseen jotenkin vähän uteliaammin ja, ja, ja niin uskaliaammin. Kyllä vain. Tässä tehtiin reilu vuosi sitten Nellun kanoilla tulevaisuusraportti toi tässä erityisesti esiin ihmisten kantokyvyn tämän muutoksen aikana, niin avaatko vähän tätä ajattelua? No siis me puhutaan helposti ja pitääkin puhua ekologisesta kantokyvystä ja sen niin kuin asettamista puitteista yritystoiminnalle, mutta me ehkä puhutaan vähemmän tämmöistä inhimillisestä kantokyvystä. Ja, ja se on kyllä minusta semmoinen asia, mistä, mistä mä oon tosi huolissani, koska meillä on niin sanottu uupumusepidemia, tämän koronaepidemian lisäksi ja rinnalla, ja ehkä vielä sen jälkeen voi olla, että tulee vielä jälkeen, löydy tästäkin siihen lisää, että, että miten me saadaan niin jotenkin ihmisissä virjäämään joku sellainen toiveikkuus sen sijaan, että meillä on tämmöinen epätoivo ja, ja, ja niin väsyminen ja tämän tyyppinen, niin musta se on ehkä semmoinen johtamisen tulevaisuuden iso kysymys, ja se liittyy tosi paljon siihen muutokseen, koska muutos on myös tosi raskasta. Jos asiat muuttuu koko ajan ja ne on epävarmoja, niin se on tilanne, missä on niin kuin raskasta olla. Ja sen takia jotenkin me puhutaan mielellään siitä kollektiivisesta kantokyvystä, että miten me kollektiivisesti kannetaan siinä yhteisössä asioita, eikä niin, että mä ajatellaan, että joku tekee sitä yksin tai joku inspiroi ja energisoi meidät kaikki nyt johonkin. ihan loppuun vielä muutama esimerkki, käytännön konkreettinen esimerkki, organisaatiossa tapahtuvasta ihmisten kantokyvyn kasvattamisesta. No kyllä se mun mielestä lähtee siitä organisaation kulttuurista tosi isosti liikkeelle, mutta ehkä vähän vähemmän semmoisesta asiasta, että onko siellä biljardipöytää tai jääkaappia tai tällaisia asioita, että ehkä enemmän siitä sellaisesta niin kuin kollektiivisen uteliaisuuden niin kuin virjäämisestä ja sen virittämisestä. En mä tiedä, onko se kuinka konkreettista, mutta joka päivä se kuitenkin meille tuntuu työntekijöinä, että, että onko meillä sellaista vai ei, ja se tuntuu tosi konkreettisena. Erinomasta. Hei, tota, ihan tekisi mieli jatkaa tietenkin keskustelua vaikka mistä ja, ja tarttua niin monen asiaan, mutta mä vien vähän vielä teidän, kun te olette molemmat kiinnostavia tyyppejä ja katsotte asiaa omalta, vähän niin kuin samaa asiaa, vähän samasta, vähän eri vinkkelistä ja olette toimen ihmisiä, niin kysyn teiltä, että mikä sellainen asia on, jonka eteen te kumpikin teette nyt hartiavoimin töitä, ettei sitä siellä tulevaisuudessa peruta? Mitä toimii, toimii. Miten eteen sä teet, Kirsi, nyt hartiavoimin töitä? No mä luulen, että itsestä on hyvä aloittaa, koska se on kuitenkin tavallaan se, minkä voi muuttaa nopeiten. Niin, niin kyllä mä luulen, että mä itse yritän ehkä niin kuin rutista vähän vähemmän ja toimia vähän enemmän ja ehkä sitten myös... Niin kuin, yrittää niin kuin, ehkä niin kuin, luoda semmoista ymmärtämisen ja ymmärryksen ilmapiiriä. Myös itse niin kuin, muistaa olla, olla niin kuin ennakkoluulottomampi, että, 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 jotenkin niin kuin, tavallaan ymmärtää sitä Kaikkia niitä ilmiöitä, missä me ollaan, niin tosi monesta, monelta kantilta, koska jotta me saadaan sitä kollektiivista voimaa, niin meidän on niin pakko tavallaan ymmärtää ne eri, niin kuin, eri driverit eri ihmisillä. Mitäs Risto? No, minusta ehkä iso juttu, mitä tässä tehdään, ja mun mielestä tässä ei tehdä sitä yksi vaan niin kuin porukalla, mutta myös niin kuin suomalaisen talouselämän kanssa, niin minusta tämä asia, mikä liittyy ilmastonmuutokseen ja sen hillintään, niin tuota... Siinä meillä on tekemistä, mutta minulla on myös semmoinen asia, tuota, tunnelma, että se on myös yhdessä tekemistä. Kun me katsotaan sijoittajina, niin tästä ei ole tullut mitään vastakkainasettelua suomalaisten yritysten kanssa. Eli suomalaiset yritykset tuota, on edelläkävijöitä tässä asiassa. Ja mä uskon, että se on sellainen muutos, joka tulee ole isompi kuin digitalisaatio ja tekoäly yhteensä, jos me katsotaan suomalaista tuota, yhteiskuntaa, että mitä todennäköisesti tässä on tapahtumassa. Ihan älyttömän hyvä määrä erilaisia vinkkivitosia tässä teille kaikille korvan taakse laitettavaksi. Kiitos tästä meidän ensimmäisestä keskustelusta Kirsi ja Risto. Toivottavasti tästä jää sellainen fiilis, että, että toimeen on ryhdyttävä. itsestä on hyvä aloittaa. Kannattaa katsoa vähän sekä lähelle että, että kauas. Me lähdetään hei siirtymään sitten tulevaisuusteemaan. Toki tässäkin katsoimme sitä tulevaisuutta, mutta... Olemme, olemme siirtymässä pitku, pikkuhiljaa vähän vahvemmin vielä tuonne tulevaisuuteen ja siirretään ää, kameran balokeilla ja katse tuonne meidän tutkimusjohtaja Elina kiiski kataja. Hyvää iltapäivää myös mun puolesta ja tervetuloa mukaan näille mainioille aftereille. Mun nimi on Elina Kiiski-Kataja ja mä työskentelen täällä Ellunkanoissa tutkimusjohtajana. Teen erityisen paljon tulevaisuuden kanssa töitä. Me ollaan reilu vuosi sitten julkaistu aika laaja tulevaisuusraportti, tuplarytmihäiriö, mitä jokaisen yrityksen pitää tietää tulevaisuudesta. Sen voi käydä lataamassa meidän sivuilta tulevaisuus.ellunkanat.fi. Mutta tänään mulla on mainioita tulevaisuuteen katsovia herroja täällä mun kanssa keskustelemassa aiheesta. Jäädään jututtamassa Sitrassa yliasiamies Jyrki Kataista ja sitten meillä on Piilaaksosta maailmaa ja tulevaisuutta katsova Risto Lähdesmäki meidän kanssa. Mutta lähdetään ensin jututtamaan Jyrkiä Sitraan. Katsotaan. Hyvää iltapäivää, Jyrki Katainen, ja tervetuloa tänne meidän After Workille kanssamme. Kiitoksia, kiitoksia, mukava tulla. Tosiaan äh, sinä johdat Suomalaisten tulevaisuustaloa Sitraan, ja sieltä on aika hyvä näkymä äh, tulevaisuuteen. Tosi kiinnostava kuulla, millaisia asioita te siellä Sitrassa tällä hetkellä tulevaisuudessa näette, Ilmeisesti tekään ette usko, että tulevaisuus on peruttu. No itse asiassa ei, ei sitä ole peruttu. Tulevaisuus näyttää itse asiassa paljon kiinnostavammalta, kuin mitä, mitä vielä muutama vuosi sitten pystyi kuvittelemaan. Me olemme keskellä isoja muutosvoimia, joista haluaisin nostaa kolme esille. Nämä ovat myös niitä teemoja, joissa Sitran fokus tällä hetkellä on. Ensimmäinen on se, että kestävä talous, jonka nyt kaikki tietää, Tulee muuttamaan yhteiskuntia ja markkinoita. ja Luonnon monimuotoisuus tulee olemaan seuraava ilmasto, jos näin voisi sanoa. Eli me kaikki tiedämme jo ilmastonmuutoksen haasteet, ja elinkeinoelämä on siihen sopeutumassa, ja markkinat ovat ratkaisuja ilmastonmuutoksen torjuntaan. Mutta nyt luonnon monimuotoisuus on se uusi asia, joka, joka tulee markkinoille näkyviin, ja me ehdottomasti tarvitsemme markkinaehtoisia ratkaisuja. Toinen iso muutosvoima on datatalous. Datatalous on kehityskaaressa samassa kohtaa kuin vaikkapa internet oli silloin, kun se juhli viisivuotissynttäreitään. Eli viiden vuoden päästä, kymmenen vuoden päästä, me näemme aivan toisenlaisen maailman, missä data raaka-aineena on tuonut uusia palveluja ja haastaa myös regulaattoreita. Ja kolmas on sitten demokratia. Niin kuin kaikki olemme nähneet, niin yllätyksiä on viime vuosien aikana tapahtunut demokraattisessa hallinnossa. Ja tähän pitää kiinnittää huomiota, kuinka demokraattiset instituutiot siirretään analogisesta maailmasta digitaaliseen maailmaan. No, minkä, minkä, näistä muutosvoimista sä nostaisit yrityksille tällä hetkellä tärkeimmäksi ja näetkö sä jotakin konkreettisia mahdollisuuksia, mihin tarttua, mistä sitä liiketoimintaa lähtee rakentaa. Minkä näistä ehkä valitsisit, jos, jos nyt yrittäjä... No, kun on pakko nyt valita, niin mä valitsen tämän luonnon monimuotoisuuden. Eli bisnes tietää jo, mitä tarkoittaa, kun halutaan vähentää hiilijalanjälkeä ja lisätä oman toiminnan kädenjälkeä. Bisnes tietää myös jo, mitä se tarkoittaa investointien ja markkinoiden kehittämisen kannalta. Mutta mutta tämä luonnon monimuotoisuus on uusi. Se on nouseva, se on kaikkien huulilla tällä hetkellä, mutta kovin moni ei vielä tiedä, että miten siinä pitäisi toimia, jotta voitaisiin suojella luonnon monimuotoisuutta. Tämä monimuotoisuus on paikallisempi kysymys. Eli jos Helsingistä häviää pölyttäjä tai Uudelta maalta häviää pölyttäjä, niin me emme voi siitä syyttää kiinalaisia. Se on ihan uusmaalaisten oma ja, ja Nyt me tarvitsemme samanlaista ajattelutapaa kuin ilmastonmuutoksen torjunnassa siinä, että me tarvitsemme markkinoiden kykyä muuttaa tätä tilannetta. Eli markkinaehtoisia ratkaisuja luonnon monimuotoisuuden turvaamiseksi. SITRA tekee tässä töitä kovasti esimerkiksi rahoitusmarkkinoiden kanssa ja, ja muiden yritysten kanssa. Eli, eli tämän mä nostasin keskeisimmäksi kysymykseksi. Kuulostaa kyllä todella mielenkiintoiselta. Itselle herää heti ajatus, että varmaan Esimerkiksi tulevaisuudessa hyvin erilaista osaamista tarvitaan yrityksessä että Tämän tyyppisiä ratkaisuja saadaan aikaan, että ollaan aika uuden äärellä monella tavalla, sekä sen markkinan toiminnassa, mutta siinä, että keitä ja miten siellä yrityksissä ollaan töissä, ja miten, on, miten se työ järjestetään, jotta pystytään tämmöisiä asioita ratkomaan. Se on juuri näin. ja Esimerkiksi se, että kuinka voidaan mittaroida luonnon monimuotoisuutta samalla tavalla kuin mittaroimme CO2-tonneja hiilidioksiditonnin laskeminen on helpompaa kuin luonnon monimuotoisuuden arvon laskeminen. Ja tämä on semmoinen globaali haaste, mutta, mutta kyllä me paikallisesti voidaan tehdä yhtä sun toista. Tästä on jo ihan hyviä esimerkkejä, vaikkapa nyt UPM, tunnettu metsäyhtiö, on sitonut varmuusrahastonsa luonnon monimuotoisuus- ja ilmastotavoitteiden saavuttamiseen, eli rahoitusinstituutiot laskevat tai nostavat korkoja sen mukaan saavutetaanko tavoitteita. Tässä on hyvä, hyvä esimerkki siitä, kuinka markkinat on tuotu luonnon ongelmien ratkaisemiseksi. Puhut paljon markkinoista, niin tällä hetkellä kuitenkin markkinatalous on ehkä jonkinlaisessa murroksessa ja myös demokratia. Miten sä näet, että nämä järjestelmät selviävät tällaisessa moninapaisessa maailmassa, jossa on hyvin monenlaisia intressejä ja tulokulmia? No se on totta. Voisi sanoa näin, että markkinatalous otettiin itsestäänselvyytenä vuosikymmeniä ja totuttiin Elämään tämmöisessä lineaarisessa markkinataloudessa, missä luonnonvaroja otetaan käyttöön ja niistä tehdään tuotteita. Ja sitten kun tuotte, tuote tulee elinkaaren päähän, niin se heitetään pois. Nyt markkinataloutta haastetaan ihan uudella tavalla. Esimerkiksi kiertotalous tai tämä äsken mainittu luonnon monimuotoisuus tai datatalous vaatii uusia sääntöjä, uusia pelisääntöjä markkinataloudelle. Eli me tarvitsemme itse asiassa markkinataloutta enemmän sanoisin näin, kuin aiemmin, mutta sen pitää olla erilaista. Eli että se markkinatalous tuottaa kestävämpää lopputulosta, jotta voimme syrjäyttää tämän lineaarisen, tuhlailevan, luonnonvaroja hukkaavan markkinatalouden ja mennä kestävämpään suuntaan. No millaisena se toi EUn tulevaisuus sulle näyttäytyy tällä hetkellä? No, minä nyt on tietysti aika Aika läheltä seurannut EUta ja ollut siinä, siinä mukana monest, monella tavalla ja uskon, että EU on yksi keskeisimpiä ongelmanratkaisijoita. Jos katsotaan nyt vaikkapa tätä ilmastoluontokysymystä tai datataloutta, niin EU on iso markkina ja se on merkittävä regulaattori. Eli EU on meille suomalaisille keskeinen toimija silloin, kun etsitään kilpailukykyä uusien markkinoiden kautta. Ja tässä mä tarkoitan nyt vaikkapa datatalouden uusia markkinoita, uusia pelisääntöjä tai kestävän talouden uusia markkinoita ja pelisääntöjä. Samoin sitten kilpailu EU, Yhdysvallat, Kiina tulee olemaan kovempaa johtuen siitä, että näitä muutosvoimia, joista on jo puhuttu, on enemmän kuin aikaisemmin ilmassa. Nyt nämä kauppablogit, talousblogit kilpailevat keskenään, ja tässä on meillä suomalaisilla iso vaikuttamisen mahdollisuus, kuinka tehdään EU-sta kilpailukykyinen, joka pystyy pärjäämään datataloudessa ja ympäristö- vastuullisessa markkinataloudessa näille kahdelle haasteelle. Kiitos paljon Jyrki Katainen. Tosi kiinnostavia näkökulmia tulevaisuuteen. Me siirrytään takaisin meidän studioon ja kiitetään sinua tästä yhteisestä. Kiitos. Jyrkistä. Tällaisia juteltiin siis Jyrki Kataisen kanssa viime viikolla tulevaisuudesta. Mutta kiitos Jyrkille tästä ja tervetuloa mukaan pääomasijoittaja, sarjayrittäjä Risto Lähdesmäki. Kiitoksia oikein paljon. Ihan mahtavaa, että olet päässyt tänne studioon käänkujalle paikalle, koska yleensä vaikutat tuolla piilaaksossa. Olet siellä kasvattanut sun idean yritystä aikoinaan, toimit nykyään lukuisissa startupeissa ja pääomasijoittajana sinulla on aika hyvä näkymä siihen, että miten tulevaisuutta siellä rakennetaan tällä hetkellä. Ja. Millaisia ajatuksia nämä Jyrki Kataisen avaukset herätti? Joo, aiemmin, tota. Siis Jirkla oli tosi hyviä pointteja ja valtavan määrä tärkeitä tietoa tiivistetty tosi hienosti, että siinä on aikamoinen paketti kuunnella. Ähm, semmoinen ajatus herää, että lopultahan se on, että ihmisten arkipäivän valinnat ratkaisee kaiken sen, mitä hänkin siinä kertoi. Et kiinnostaa se, että miten saataisiin ihmisille enemmän tietoa ja ymmärrys, että mitä valintoja pitää tehdä. Ajatellaan vaikka jonkun yrityksen hallitus, joku metalliyritys vaikka, että tekee uutta investointia, miten luonnon monimuotoisuus vaikuttaa siihen päätöksentekoon, mitä pitäisi päättää, tai Irmeli Kuusankoskella ostamassa autoa, niin, niin. <laughs> niin, niin, miten siihen arkeen vaikuttaa, ja mä luulen, että siinä meillä on kyllä paljon siltaamista, paljon työtä. Millaisia asioita sä oot nähnyt piilaksossa nyt tapahtuvan koronan myötä? Mikä mielestäsi muuttuu? No siis siellähän on tota, vaikka mitä mitä muuttui. Jos siis otan yhden askeleen taaksepäin, niin kuin Yhdysvallat itsessään on ollut hivenen huolestuttanut mua tässä viimeisen parin vuoden aikana ja tämä covid on niin kuin amplifioinut paljon sellaisia asioita, mitä siellä, siellä on tapahtunut. Se on sillain hyvin kaksia jakautunut nyt kansa. Ja, ja tota, siitä semmoinen havainto, että jollakin omituisella omit tavalla on olemassa semmoinen ryhmä, joka on päättänyt, että on niin semmoinen itse valittu tietämättömyys ja Viha on yhtä hyväksyttyä kuin olla kiltti toiselle ihmiselle. Mm. Ja tämä on itse ollut siellä tosi pitkään. Siis viimeinen sisällissota oli tästä samasta syystä. Nyt tämä COVID ja kaikki sen ympärillä on jotenkin alleviivannut sitä tosi voimakkaasti. Ja otan, otan takaisin piilaakseen tänne. Niin sehän on sellainen paikka, joka on täynnä, kaikki varmasti ollaan kuultu kyllästymisen saakka, että halutaan muuttaa maailmaa ja löytää uutta ja ihmeellistä. Minusta jotenkin tuntuu, että siellä tämä halutaan olla kilttejä on myös korostunut monella tavalla. Et se on tosi, tosi, tota, tosi lukuisia hienoja firmaa näkee ajatuksia. No, joku toiset nousee, no, to, no, teoset laskee ja, tota, tämän saman asian ympärillä. Tämä on tosi kiinnostavaa, no, millaisiin yrityksiin sä uskot, että ketkä on niitä tulevaisuuden voittajia? Joo, no tota, tota. se on, <coughs> Tuo tulevaisuuden ennustaminen on ihan, ihan älyttömän hyvä pointti, mutta firmat, joilla on niin vahva kipinä, että mä itse henkilökohtaisesti haluan nähdä semmoisen, puhutaan paljon tästä purposesta, purpose, ja, ja kyllä se vaan on niin, että ne firmat, jotka on onnistunut löytämään sen merkityksen siihen tekemiseen, ne onnistuu saamaan myös parhaat osaajat ympärilleen ja kyllä mä niihin yrityksiin niin, kun hei, lähtökohtaisesti uskon, uskon, enemmän kuin tällä, että no, me lähdetään vaan tekemään uutta fintech-palvelua ja paljon fyrkkaa siinä sivussa. Varmaan nämä Kataisen etiin tuomat asiat korostaa vielä sitä Joo, no, todella, ehdottomasti. No, sä oot suomalaisyritysten kanssa, että uskotko että Suomesta tullaan olemaan mukana tässä maailman innovatiivisten yritysten kärjessä, jos niin millaisin eväin, mitä on valtia, mitä pitää fiksata? Joo, joo. no mä oon, mä oon, niin kuin ite, mä oon siis käytännössä ihan vaan vähän tämän, tämän Mä oon noin 50 firmassa sijoittajana mukana ja, ja tota, niistä aika pieni osa on, mutta pieni, pieni osa on suomalaisia. Mutta sanotaan näin, että siis Suomellahan on jo valtava etu, niin kun, kilpailuetu. Meillä on upea koulutus, kansa, johon luotetaan, me ollaan rehellisiä, meillä on tota, vakaa yhteiskunta. Täällä on niin ihan mielettömät edellytykset olla maailman johtava innovaatio ja tämmöinen niin teknologisen innovaation keskus monessa mielessä. Et, et, kyllä mä uskon tosi paljon. Ähm, ne haasteet, mihinkä, mitä mä näen, on niin kuin, jostakin syystä, Niin voisi puhua pitkään, niin semmoinen ambitiotaso ja tietty niin kuin, kellotaajuus on, on, joskus vähän turhan matala mun makuun. Ja, ja, ja tota, niin, kyllä mä sit, niin kuin, meillä on kaikki syy olla, olla löytää semmoinen kipinä, että me päästään maailmalle jo. Opitaan tekemään kunnon diilejä. Opitaan tota, rohkeasti hakea se, mikä meille kuuluu, ja olla ylpeä siitä, mitä me tehdään. Tähän loppuun semmoinen kiinnostava näkökulma vielä sulta, että onko Piilaakson hyppä ja vetovoima edelleen voimissaan? Vai onko se kärsinyt tästä kahtia ää, jaosta? Joo. Tota, äm, Tätä kysytään aika usein, ja mä oon, niin kuin, ensinnäkin sitä mieltä, että on ja Sen ennenaikainen kuolema on, on tota aivan, aivan, vitsi, vaan Pil, on rakennettu tietoisesti 50-luvulla sellaisessa paikassa, mikä halutaan paljon diversiteettiä ja paras osaaminen maailmalla. Ja kyllä, kyllä se niin on, että siellä edelleen on huikeat mahdollisuudet onnistua ja menestyä ja, ja, löytää uusia, uusia aluevaltauksia. Nyt siellä tehdään, niin kuin mä näen paljon firmoja, mikä miettii oikeasti ilmastonmuutokseen tai niin kuin, to, ilmanlaatuun tai vaikka mihinkä niin kuin, mielettävän tärkeässä yhteiskunnallisen asian ratkaisuja. Ähm, ja se on myös paikka, missä, mä, mä pakko toistaa yksi asia, mitä mä monesti sanon, että, että se on hämmästyttävää nähdä läheltä firmaa, joka oikeasti tekee kymmenen tai sata, jopa tuhat kertaisen niin kuin nousun lyhyessä ajassa. Että se on täysin mahdollista. Ja se on täysin mahdollista myös meillä Suomessa. Mä heitän yhden luvun tästä, että ei me ihan vaan fiilistelyksi. Kuikkasen aikana tänä vuonna Jenkes tehtiin 69 miljardia pääomasijoituksia. Niistä 25 miljardia, eli yli kolmasosa tapahtui San Francisco Piilakson alueella. Ja se on ennätys COVIDin aikana. Mm. Et ei se nyt ole katoamassa mihinkään. Siltä se kuulostaa. Niin siellä edelleen jatketaan sinne ehkä rohkeasti yrittämään mukaan. Niin ja Täti. siinä on ehkä semmoinen hieno juttu, että kun sitä voi tehdä mistä vaan, mutta niin. siellä on, siellä on niin kuin, se on yksi hyvä yhteistyökumppani tai taholla eh, mukana kun tekee firmoja. Mä on ilokseni löytänyt Suomestakin sellaisia firmoja, joita mä uskon, että saadaan, niin saadaan vauhditettua paljon sillä energialla ja sitten sillä pääomallakin, mikä sieltä löytyy. Kiitos tosi paljon Risto Lähdesmäki, että ehdit meidän kanssa tänään tänne. Olisiko tässä vaiheessa chatista jotain kommentteja lisätä tähän keskusteluun, ennen kuin siirrytään eteenpäin? Kyllä vain täällä seurataan chat-keskustelua ja erityisesti myöskin Twitteriä tarkkana silmänä. Luen tässä muutaman tekstistä. Eli Nilla Hietamäki kommentoi paneelissa esiin noussutta, inhimillistä, kasvokkaistapaamisissa läsnä olevaa energiaa. Kaipaamme kaikki, Samalla seuraamme helpottuneina korona-ajan talouskasvua, joka on johtanut muun muassa osaaja- ja tavarapulaa. Sitten kommentoi Twitterissä myös Maaritte Rissanen. Ilmastonmuutos ja ikääntyminen asioita, joihin kiinnitettävä huomiota, kun katsomme eteenpäin. Ehkä suomalaisten pitäisi ottaa enemmän riskejä ja jättää valtion ja hallituksen päätökset vähemmälle venaamiselle tai vahtaamiselle. Ja otetaan vielä Twitterissä täällä yksi napakka viitti Tiina Savolainen, kyllä vain muutosvoima on yhteisöissä, ei yksilösuorituksissa. Ja tässä hieman vielä scrollallen alaspäin, otan vielä chatista yhden. Sari kommentoi, minusta kyllä talenteille yksiköille. Yksilöille on suuri merkitys, mutta ei yksin tekevillä, vaan menestykseen tarvitaan yhteistyötä, eli yksilöt, joilla on uteliaisuutta ja yhteistyökykyä. Aivan loistavia kommentteja. Kehotan myöskin tässä meidän ohjelman aikana näitä lisää tuonne tuuttaamaan vain. Mutta mennään ohjelmassa eteenpäin. Ollaan keskusteltu nyt tulevaisuudesta ja siitä onkin oikeastaan mahtava silta mennä yhteiskunnallisempiin asioihin, yhteiskunnalliseen keskusteluun ja niihin suuntiin, mitä meidän kannattaa ajatella tällä hetkellä olevan niitä konkreettisia hyviä valintoja. Joten seuraavaksi älä karkaa mihinkään. Kanala orrelle tai orsille kiipeävät Alexander Stubb, joka toimii European University Instituutissa professorina ja johtajana. Suvianne Siimes on työeläkevakuuttaja Telan toimitusjohtaja. Silva Hosseini on esseisti, kriitikko ja kirjallisuuden opettaja sekä Heikki Pursiainen verkkojulkaisun strategi. Tämän keskustelun vetää Ellun toimitusjohtaja Taru Tuijonen. Tervetuloa mukaan muuttamaan maailmaan. Minä olen Tarutuinen ja Ellun Kanojen toimitusjohtaja. Meillä on täällä tänään Ellun Kanojen aftereilla huikea joukko. maan oon keskustelijoita pohtimassa meidän kanssamme sitä, että mikä on nyt yhteiskunnassa juuri se asia, jonka haluaisimme muuttaa ollaksemme valmiita kokonaan uuteen aikaan. Tervetuloa Suvianne Siimes, Aleksandr Styp, Heikki Pursiainen Silvia Hossein. Um, mä kirjoitin blogin ennen tätä tapahtumaa, jossa viittasin toimittaja Pekka Juntin Taanoisen kolumniin, jossa hän totesi, että on 2020 luku. Se rytisee ja kiehuu. Enää tarvitsee muuttaa maailmaa. Hyvät keskustelijat, me olemme kutsuneet teidät tänään tänne Ellunkanen Afterworksille nyt muuttamaan sitä maailmaa. Ja siihen liittyen ollaan pyydetty teiltä kaikilta yksi yhteiskunnallinen muutos etukäteen, jonka, me toivottaisiin, että, jonka te toivoisitte, että pantaisiin heti toimeen. Ja tota, ja seuraavan keskustelun aikana me käydään läpi niitä asioita, miten Alex, Suvianne, Silvia ja Heikki ryhtyisivät maailmaa muuttamaan ja miksi. Ja nyt aloitetaan sitten hommat. Silvia, lämpimästi tervetuloa. Kiitos. Sä olet esseisti, kriitikko ja kirjallisuuden opettaja. Miten sä muuttaisit maailmaa? No, mä ajattelen, että mä aloittaisin siitä, mistä kaikki alkaa, eli lapsista ja nuorista ja, koulutuksesta ennen kaikkea. Että jos ajatellaan, että halutaan nyt koronan jälkeen rakentaa suomalaista yhteiskuntaa, niin sieltä tarvitaan kestävä pohja. Ja mun opettajan kokemuksen perusteella mä olen huomannut, että meillä on aika paljon sellaista ajattelua tällä hetkellä suomalaisessa, voisiko sanoa koulutuskulttuurissa, että pyritään kouluttamaan huippuosaajia, mikä on tietenkin siis hyvä tavoite, niitä varmasti tarvitaan, mutta samaan aikaan on sellainen prosessi käynnissä, jossa oppilaat ja opiskelijat, lapset ja nuoret ovat hyvin epätasa-arvoisia erilaisten osaamisten suhteen. Eli toiset on tosi huippuja, kotoaan tulee resurssit ja, ja tota, sellainen... Niin kuin, Hyvät edellytykset sille, että on helppo, helppo opiskella huipuksi, mutta sitten toisilla taas voisi sanoa nyt tämän illan teeman mukaisesti, että tulevaisuus näyttää siltä, että se on peruttu ja se näkyy nyt erityisesti korona-aikana, kun opetuksen aikana lapsia ja nuoria on siis ihan konkreettisesti kadonnut, eli ei tiedetä, missä he on, ja kaikkea ei ole vieläkään saatu kiinni. Eli mä ajattelin, että me tarvitaan kahdenlaista muutosta, tietysti sellaista akuuttia muutosta, jossa nämä lapset ja nuoret saadaan nyt äkkiä kiinni, jossa heidän he, he saavat riittävää tukea, oli se sitten sosiaalista tukea tai pedagogista tukea, jotta he pääsevät takaisin ja pystyvät opiskelemaan kansalaisiksi ja, ja tota, suomalaisen yhteiskunnan rakentajiksi, mutta me tarvitaan myös sellaista laajempaa koulutukseen liittyvää keskustelun muutosta, jossa nähdään, että perustaitoja pitää oppia, yleissivistystä pitää oppia, koska jos se perusta on, on, vino ja se on jotenkin huutera, niin sitä huippuakaan ei voi rakentaa. Kiitos. Kadon sukupolvi, siitä ollaan kuultu. Heikki, mitä ajatuksia tämä sussa herättää? No siis, itse, itse niin kuin tunnistan monta, monta Silvian ajatusta, että, että Mä varmaankin täysin mihinkään sen kummempaan tietoon perustumatta, niin vähän tämmöinen konservatiivisen ää, perus- ja yleissivistävän koulutuksen suhteen, että mun mielestä niin kun ehdottomasti niin pitäisi ää, keskittyä tämmöisiin, tämmöisiin niin perusasioihin sekä peruskoulussa että lukiossa ja kaiken tämmöisen ää, yhteiskunnallisen ikään kuin miten mä sanoisin, kuohun ja kuorutuksen, mistä koko ajan puhutaan, ää, työelämän vaatimuksissa ja muista, niin, niin, niiden ehkä opetuksen tehtävä niin, niin, on jossain muualla. Ja ehkä mä uskon niin, että niitäkin on helppo oppia niitä taitoja sitten, jos niinku perus, perusasiat on kunnossa. Et, et, kyllä, kyllä mä, ää, kyllä mä niin kun, ää, ja samoin itse niin tämä huippuajatus huippu on, on vierasta, että, että, että sehän niin kun, Kyllä, kyllä, meillä niin kuin, tulevaisuudessa erityisesti niin, niin, vaarana on se, että, että, kun yhteiskunta muuttuu koko ajan vaativammaksi ja vaativammaksi, niin ihmisille ei ole niin aivan riittäviä perustaitoja mm -hmm. tulla toimeen. Alex, sä oot proffana yliopistossa. Mitä Joo. sä ajattelet? Tässä? Joo, oikeastaan vähän niin samalla linjalla. kaksi pointtia. Ensimmäinen on se, että mä heikkeä ja Silvin kanssa samaa mieltä. Minusta Suomessa puuttuu sellainen niin liberal arts kulttuuri, mm. joka käytännössä tarkoittaa sitä, että kun lähdetään peruskoulun lukion jälkeen opiskelemaan, niin me ikään kuin fokusoidutaan ihan liian aikaisin. Me ei saada sitä laajaa pohjaa. Mä olin sellainen osittain sivistymätön, mutta myös vähän rasavilli nuori poika. Enkä kyllä niin kuin saanut sitä yleissivistystä siellä koulusta, koska mä olin liian nuori, epäkypsä ikään kuin ottaa sitä vastaan ja, ja innostuin sitten vasta tällaiselta niin liberal pohjalta myöhemmin. Että 32 pääkurssista mm -hmm. Jenkeissä, niin 12 oli pääainetta, muu oli jotain pohjaa. Kakkospointti, aika usein minulta kysytään vanhemmat ja nuoret, mitä pitäisi opiskella? Ja se, sehän on niin kuin ihan mahdoton vastata, koska ei, ei, kun, no, se on erittäin henkilökohtainen kysymys. Kuka ei tiedä, mitä työmarkkina on vuonna 2050. Mutta olen varmaan jostain kopsannut ajatuksen, että Tee niin kuin kolme juttua. Numero yksi. Ää, opi analysoimaan, älä opi ulkoa. Eli opi niin kytkemään erilaisia ajatuksia yhteen, mieluummin kuin että sä sitä tietoa, niin kuin me tehtiin Flora ja Faunan kanssa junnuna, että nykyään sä pystyt. Sitten toinen. Pidä mielestäsi ja kehostasi huolta. Tämähän on vähän niin kuin Silvian teesi myös, että koska varmaan tulevan nuoren työura tulee olemaan erittäin pätkittäinen ja pomppiva ja sä niin työllistät itseäsi ja muuta, niin silloin sun pitää olla niin se psyyke ja se fysiikka huolehtia itsestäsi. Sen takia tuo äskeinen keskustelu oli mielenkiintoinen. Niin ja sitten viimeinen itse asiassa mun mielestä tärkein on, no, että me ollaan menossa kohti yhteiskuntaa, jossa ikään kuin robotisaatio ja tekoäly ottaa yliotteen monesta niistä työtehtävistä, joita me pystyttiin aikaisemmin tekemään ihmisenä. Mutta on yksi asia, johon tekoäly tai robotisaatio ei vielä kykene, ja se on empatia. Eli opin niin kuin asettumaan jonkun toisen asemaan. Et jos nämä kolme perusjuttua pitää mielessä, niin mä ainakin toivon, että saa jonkinnäköisen niin kuin tökkäsyn oikeaan suuntaan. Se on jännä. Mm. Joo, no mulla olisi ehkä kaksi näkökulmaa tähän edellisten päälle. Ja eka no. on se, että mä oon samaa mieltä, että mun mielestä niinku tavallaan niitä huippuja jahdataan liikaa ja painotetaan liikaa. Et lahjakas ja hyvät niinku taustaresurssit syntymälahjana tai lapsuuden kodista osaava ihminen, niin sen, kyllähän se luovii. Kyllähän se pärjää, jos meillä niinku yleiset edellytykset on kunnossa, eikä heidänkään ole hyvä erikoistua niinku liian aikaisin. Että, että mä jotenkin ajattelen, että yleinen setti kunnossa, niin he kyllä menee. Ja sitten toinen, jos mä ajattelen että niinku Suomea ja taloutta ja talouskasvua, niin meidän tärkein voimavara on inhimillinen pääoma. Mm. Ja mä ajattelen, että Suomessa pitäisi tähdätä uudestaan siihen, että meidän keskimääräinen koulutustaso alkaisi jälleen nousta. Mm. Ja se ei myöskään onnistu, ellei jotenkin riittävästi niin kuin koko ikäluokasta pidetä huolta ja tavallaan niin kuin vahvisteta eri puolilla, siis sekä koulussa että koulun ulkopuolella niitä edellytyksiä, että jokainen voi löytää sen tapansa oppia. Ja, ja sen ilon, mikä kuitenkin lapsis, pienissä lapsissa on luontaisesti se ilo, että ne on uteliaita ja ne haluaa mennä kohti uutta. Ja meidän pitäisi tätä liekkiä jotenkin mm. niin kuin, vahtia. niin näistä tulee kyllä ihan tarpeeksi hyvä yhteiskunta, mm. näistä kahdesta niin kuin ainakin tässä lasten ja nuorten ja osaamisen ja oppimisen mielessä. No, mä ajattelen itse samalla tavalla ja lisää vielä jotenkin ehkä sen, että tämä suomalainen ikäluokka on vielä niin pieni, että eihän mm. meillä on, niin kuin, pitäisi olla varaa siihen, että yksikään niin kuin lapsi sieltä sitten jotenkin... Mm. Ei, ei pysyisi kyydissä, että ihan mistä niin ajatellen niin inhimillisestä näkökulmasta tai mistä näkökulmasta tahansa, niin sehän niin kuin on ihan hirvittävä tragedia, että näin, näin vähistä lapsista joku vielä niin kuin, ei pysy kyydissä. Joo, kiitos. Hyvä muutos. Siirrytään seuraavaan aiheeseen. Hei! Niin, miten tämän... sä muuttaisit maailmaa just nyt? No siis tämäkin ehkä liittyy näihin huippuosaajiin, että meillähän kauheasti kohkataan siitä, miten Suomeen pitäisi houkutella erilaisia huippuosaajia, ja todellisuudessaan huippuosaajien liikkuvuus maailmassa on aika helppoa, vaikka me nähdään sillä koko ajan esteitä. Se, millä oikeasti on tosi paljon esteitä, on maailman köyhien liikkuvuus. Eli sehän on tehty erittäin vaikeaksi, ja koko ajan meillä on kokonainen kansanliike, joka yrittää tehdä sitä koko ajan vaikeammaksi, vaikka itse asiassa varmaankin suurimmat hyvinvointihyödyt olisi nimenomaan siinä, että esteitä poistettaisiin maailman kehittyvien maiden köyhien liikkuvuuden tieltä. Tämä perustuu ihan tutkimukseen, että meillä meillä on niin kuin valtavasti tietoa siitä, että ihmiset on useimmiten köyhiä. Ei sen takia millaisia ne on, vaan missä ne on. Eli äh, ihminen, joka muuttaa esimerkiksi kehittyvästä maasta teollisuusmaahan, niin sen tuottavuus saattaa moninkertaistua, tai usein moninkertaistua, ja samalla tietysti tulotaso moninkertaistuu tutkimukset viittaa myös siihen, että tämä muuttaminen ei äh, juurikaan alenna tämän kohdemaan ihmisten äh, tulotasoa. Joten tämä on tällainen täydellinen win-win, ikään kuin ilmanen lounas, mikä olisi saatavilla vain sen takia sillä, että me päästettäisiin ihmiset äh, liikkumaan paremman elämän perässä äh, sieltä kehittyvistä maista tänne kehittyneisiin maihin. Äh, tässä niin kuin nämä hyvinvointivaikutukset olisi todennäköisesti biljoona luokkaa, jos näitä esteitä poistettaisiin. Nyt tietysti niin kun mä en tiedä, miten realistinen tämä mun yhteiskunnallinen muutos on, että päinvastoin tässä näytetään olevan menossa huonompaan suuntaan, mutta toivoisin niin kun, siis sellaista muutosta, että, että keskityttäisiin tähän ikään kuin köyhien, ei rikkaiden liikkuvuuden esteiden poistamiseen. Kiitos. Nyt oli kyllä kiinnostava ajatus. Alex, sä oot myös hallituksen puheenjohtaja konfliktien ratkaisujärjestöjen cmi tuota, oot paljon tietysti tekemisissä varmaan juuri tämän teeman kanssa. minkälaisia ajatuksia tämä heikun muutosehdotus suussa herättää? Jokaisen, jokaisen Heikin ajatuksen kanssa näköjään samaa mieltä. Ja, ja, nimenomaan, että me lähdetään katsomaan sitä tuolta toista kautta, niin olisi aika tyylikästä ja hyvääkin. Siis Itäpolitiikassa ollen, niin mehän katsottiin sitä yleensä vain ja ainoastaan nimenomaan näiden huippuosaajien ja sitä kautta niin kuin maahanmuuton ja viisumien mahdollistamista. Ja se on edelleen niin kuin aivan järjetön pullonkaula Suomessa mm. valitettavasti ja siitä me kuullaan ihan kaikkialta ja koko ajan. Mutta sitten jos me käännetään se toisinpäin ja lähdetään köyhyyden kautta sitä maahanmuuttoa rakentamaan, niin mun mielestä se on hyvä idea. Totta kai nyt tämän sanottua, niin, niin noin kymmenen sekunnin kuluttua tuli aivan käsittämätön määrä niin kuin vihapostia ja trollausta mm. tällaiselta niin kuin falangilta, mutta mä kuitenkin jollain tavalla jaksan uskoa siihen, että ihminen, ihmiskunta ja perusihmisarvot, niin ne pystyy liikkumaan ja olemaan ihan missä päin tahansa. Jos sä oot suljetussa yhteiskunnassa, joka perustuu kansalaisuuteen, perustuu etniseen taustaan, perustuu sukupuoleen, ikään kuin pelkästään sun identiteettiin, niin silloin me ollaan jollain tavalla heikoilla jäillä. Mä taas uskon, että tämä globalisaatio vaikka nyt näyttää ottavan vähän niin kuin vastapalloa tällä hetkellä, niin kyllä me se saadaan uudestaan liikkeelle. Loppuhuomio tähän, siemaissa kyllä, mutta esimerkiksi yksi juttu, mitä me tehdään tuolla meidän yliopistossa, meille tulee vuosittain 40 maisteriopiskelijaa ja tänä vuonna me otetaan kaksi tällaista pakolaisohjelmasta Etiopiasta, juuri nimenomaan sen takia, että me saadaan ikään kuin sitä liikkuvuutta enemmän. Tämä on hyvä juttu, mutta tässä nykyisessä keskusteluilmapiirissä, joka ei ole vain Suomessa yhden liikkeen, vaan se on ihan kaikkialla, niin vaikeatahan se totta kai on. Mutta kannattaa yrittää. Silvia, mitä ajatuksia tämä sinussa herättää? No, köyhästä perheestä olevan maahanmuuttajan tyttärenä en voisi olla enempää samaa mieltä kuin Heikki tietenkin. Mä ajattelen, että tämä kysymys on, on, tämä on niin kuin, sä esitit tämän hyvin yksinkertaisen, tästä tietysti liittyy tosi monimutkaisia monimutkaisia näkökulmia, että et, et on niin kuin nähnyt väläyteltävän esimerkiksi sellaista, että et kun köyhästä maasta tulee sitten ihmisiä tänne tekemään töitä, joita moni suomalainen ei halua te tehdä niin, että heille voisi sitten vaikka maksaa siitä vähän vähemmän palkkaa ja näin, että et se ajatus pitää kuitenkin mun mielestä olla se, että jos tänne joku, joku haluaa muuttaa töitä tekemään, niin hän on ihan samalla tavalla Suomen kansalainen ja osa suomalaista yhteiskuntaa, että ei tule tavallaan mitään erityisiä ehtoja sitten. Sitten tota, tälle, tälle liikkumiselle. Mutta tänähän siis äh, uutisoitiin siitä, että kuinka Brexitin myötä Britanniassa on aivan hirveä työvoima mm. tosi monilla aloilla, mm. just sellaisilla aloilla, jo, joita ovat aikaisemmin äh, niin kuin pyörittäneet maahanmuuttajat. Mm. Eli tämä on mm. ihan kuin konkreettinenkin esimerkki siitä, että liikkuvuutta myös tarvitaan. Siis tarvitaan tavallaan niiden äh, ihmisten takia, jotka lähtevät liikenteeseen, he tarvitsevat sitä ja toisaalta me täällä tarvitsemme mm. sitä, jotka ovat sitä niin, oikeasti niin, että kaikki niin kuin kehittyneet ja suuret yhteiskunnat, Yhdysvallat, Britannia nyt vaan esimerkkinä, mihinkin mihinkä ne on turvautuneet loppupeleissä, mm. nimenomaan maahanmuuttoon ja monikulttuurisuuteen? Luuletko sinut, Janne, että tämä Heikin muutos menee läpi? No ei se varmaan ihan tollasena mene läpi, mutta mun mielestä sen ajatuksen puolella pitää uskaltaa olla. huonosta palautteesta huolimatta niin kuin olla. Ja mä kanssa ajattelen, että se on yksi maailman niin kuin suuria, ainakin historian valossa, siis suuria muuttavia voimia, että ihmiset on lähteneet paremman elämän perään. Ne on lähtenyt välillä pois soire, niin kuin pakoon sortoon, mutta ne on myös lähtenyt ihan hakemaan parempaa aineellista elintasoa. Ja tietysti mä oon taloustieteilijä, niin mä ajattelen ja allekirjoitan sen, että tämä on niin kuin tosi fine ja sitä pitäisi tukea. Ja, ja Sitten ajattelen jotenkin siinä mielessä niin kuin Silvian kanssa samansuuntaisesti, että mä en kannata, että olisi kahdet työmarkkinat, mutta mä tunnistan sen, että meillä on varmaan niin kuin, meidän sosiaaliturvassa jotain ongelmia, mm -hmm. mutta ne ei johdu maahanmuuttajista, vaan ne johtuu niin kuin, siitä, miten me on rakennettu tätä yhteiskuntaa. Et meidän sosiaaliturvan mm -hmm. pitäisi mun mielestä ehkä enemmän myös perustua työhön, siis siihen, että sä työhön osallistumalla, työtä tekemällä, saat itsellesi niin kuin asioita ja oikeuksia, ja jos tämä toteutuu, niin silloin on paljon helpompi kaikkien niin kuin toivottaa tervetulleeksi niitä muuttajia. Et meidän pitäisi osata katsoa tätä meidän omaa yhteiskuntaa ikään kuin sellaisilla silmälaseilla, että monet niistä asioista, mitkä meillä maahanmuuttokeskustelussa siis tässä negatiivisessa menee niin kuin sellaiseksi, että on maahanmuuttajien vika, niin sehän on meidän sosiaaliturvajärjestelmän vika. ja Meidän pitäisi tavallaan upgradeata se 2020- ja 2030-luvun kanssa yhteen sopivaksi mm. ja uskaltaa käydä niin kuin sitä keskustelua, mikä meillä ehkä jopa EU-liittymisen yhteydessä jäi kesken, kun sosiaaliturvaan liittyvät asiat ei kuulu unionin kompetenssiin, mm. niin me on tavallaan pantuneet semmoiseen hermeettiseen niin kuin kippoon ja pidetty mm. siellä. Mutta et, et jotenkin kyllä mä ajattelen, että on tärkeää, siis se on globaalisti liikkuville ihmisille, köyhille ihmisille, mutta myöskin meidän tulevalle niin kuin kyvylle ylläpitää vaurautta ja hyvinvointia Suomessa. Mä mm. Ajattelen myöskin niin, että ne muutokset tapahtuu tulevaisuudessa, mistä uskalletaan puhua tänä päivänä. Ja jos me ajatellaan niin, että näistä ei uskalleta puhua, niin se on mm. toki niin, että, että, että mitkään niin kuin, asiat, mitä me ylipäätään halutaan muuttua, niin ne ei tapahdu. Ja sitten vaan pitää reippaasti niin kuin, käydä mm. sitä keskustelua, mikä voi olla välillä sietämätöntä mm. ja, ja, tosi ikävääkin. Mitäs Suvianne, mikä muutos? No Mulla on varmaan vähän tämmöinen ammattijohtajan tyyppinen muutos. Siis mä ajattelen, että yhteiskunnassa ja yhteiskunnallisesti lue myös politiikassa olisi tärkeää asettaa strategisia päämääriä, pitkän aikavälin päämääriä, joita sitten johdonmukaisesti tavoitellaan ja sitten pitäisi kehittyä ei jatkuvassa päämäärästä riitelyssä, vaan siinä toimeenpanemisen taidossa, että myös pitkäjänteisesti sitten tehtäisiin tekoja niiden muutosten toteutumisen eteen, joista on niin kuin yhdessä linjattu. mua ärsyttää siis kauhean paljon se, että politiikka ja välillä niin kuin yhteiskunnallinen keskustelukin, se on kauhean niin kuin tällaista hetkessä elävää ja aihe vaihtuu niin kuin iltapäivään mennessä. Ja, ja toisaalta poliittisen päätöksenteon näkökulmasta se on niin kuin kauhean poukkoilevaa. Et, et jotenkin niin kuin olen sen verran kauan toiminut niin kuin ammattijohtajana, että mä näen, että poliitikkojen tehtävä on varmaan päämääriä ikään kuin sitten setlata, mutta kun ne on valittu, niin niitä kohti pitäisi uskaltaa kulkea ja kilpailla ja kisailla mieluummin siinä, että onko mä parempi toimeenpaneen niitä muutoksia, mitä me halutaan kuin sinä, eikä kälistä niin kuin jatkuvasti muuttuvasta tota tavoitetilasta. Ja mä en ajattele, että kaikesta pitää olla yhtä mieltä, mutta jos tällaista pientä kansakuntaa täällä Euroopan reunalla, että niin kun Suomi on Euroopan suomussalmityyppinen mesta, niin kyllähän meidän pitäisi osata niin valita tietty määrä asioita, joissa me ainakin halutaan muuttaa tämä yhteiskunta toisenlaiseksi ja niin tulevaisuus kestävämmäksi, ja duunata sitä sitten yhdessä. Säkkääkö meillä toimeenpano Heikki? No siis niin, mä uskon, uskon siihen, että tuossa tosiaan Suvihan oli, oli siinä oikeassa, että tämä on tämmöinen ammattijohtajan mm. näkemys, että, että kyllähän kansakuntahan ei ole yritys eikä organisaatio ja sitä on niin kuin, tai valtio, sitä on hyvin vaikea, vaikea, johtaa ja meillä on syviä erimielisyyksiä siitä, mitkä on niin kuin oikeat päämäärät ja ehkä tämä demokratian syklikin niin automaattisesti jollain tavalla sitten vaikeuttaa tämmöistä strategista toimeenpanoa, että kyllä mä, mä en usko, että, mä, mä uskon, että varmaan on tapoja, joilla jolla, jolla Suvianen toivomaan suuntaan voidaan, voidaan liikkua, mutta, mutta, mutta niin kuin, Mä jäin ehkä kaipaamaan sitä, että, että vähän niin kuin kouriin tuntuvasti, että kenen tässä nyt täytyisi niin kuin muuttua, tai pitäisikö meidän muuttua hmm. ihmisinä, vai pitäisikö meidän muuttaa instituutioita, vai pitäisikö meidän ää, niin kuin vaihtaa ihmisiä, vai mitä, mitä, mi, mi, mitä tässä pitäisi tehdä? Mä voisin sen niin. verran substanssiin tuoda, että jos otetaan vaikka tämä niin sun toivoma muutos, että köyhät voisivat liikkua globaalisti, niin sehän edellyttää täällä Suomessa, Institutionaalisia muutoksia, jos sosiaaliturva lasketaan instituutioksi, edellyttää meiltä ehkä henkisiä muutoksia, että me kestetään niin kuin monipuolisempaa populaa ja tavallaan sitä niin kuin semmoista saikkausta ja sähinää. Mutta jos me ajatellaan niin kuin ihan puhtaan taloudellisesti, niin tässä maassa, missä on pieni syntyvyys, ikääntyvä väestö, me tarvitaan sitä sun jutun eteenpäin viemistä. Ja se voisi olla yksi niistä harvoista, missä me otettaisiin tavallaan tämmöinen pitkän aikavälin strateginen päämäärä, jossa niin kuin Aidosti voidaan lähteä siitä, että useimmat on jollain aikavälillä niin voittajia. Sitten on varmaan kaikkea sellaista saikkaamista, mikä ei. Niin kuin, niin kuin, että allekirjoitan tuon saattaisin oikeassa tässä ajatuksessa, että, että niin kuin yhteiskunnallinen päätöksenteko on monimutkaisempaa, mutta että ehkä niin kuin joitakin asioita täytyisi pystyä ajattelemaan pitkäjänteisemmin. Tietenkin kannattaisi, että mun tavoitteet otetaan, otetaan myös kansakunnan tavoitteeksi. Se on ehdottoman kannatettavaa. Alex viimeisempänä, mutta ei vähäisempänä. Minkäs muutoksen sä toisit tähän pöytään? No joo, siis mun muutoshan on, on näihin niin kuin nuoriin, köyhiin ja strategioihin niin täysin banaali. Mutta se liittyy suhun. Tää <mastavaa> siis meihin, meihin niin kuin jokaiseen. Eli, eli tapaan tehdä töitä. muista kun mm. lähdettiin pohtimaan tätä paneeliä, niin lähtökohtaan oli vähän niin koronajälkeinen aika. Ja mä muistan, että joskus nuoruuden innossani kirjoitin Blue Wings-kolumnin, jossa mä ehdottin, että vuorokausihan ja elämähän on tällainen 8 plus 8 plus 8, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että sä nukut kahdeksan tuntia, sä teet töitä kahdeksan tuntia ja sit sä oot kahdeksan niin tuntia vapaalla. Ja tietysti se kolmen pointin tyyppi, niin tämä oli aivan loistava, eikö niin yksikäs. No, Musta se ajatus on täysin hölmä. <laughs> tota, näin, näin, varttuneempana tieteenharjoittajana mä oon huomannut, että nykypäivänähän se ei toimi. Ja, ja teknologian murros on tietysti ollut omalta osaltaan se. Eli mä ehdottaisin ikään kuin ja niillä aloilla, jossa on mahdollista, niin perustyöaikojen poistamista, joka siis käytännössä tarkoittaisi sitä, että kyllä tehdään töitä, mutta me ei mennä enää sellaisen perinteisen kellokortin mukaan kahdeksasta neljään, joka siis on kuitenkin niin kuin teollisen aikakauden tuotos siitä sinällään ihan hyvä. Mutta kun me ei nyt olla enää niin kuin siinä pelkässä tehtaassa, vaan me ollaan informaatiomanagereita, jotka seistää tai istutaan screenin edessä ja pannaan numeroita ja kirjaimia yhteen ja kommunikoidaan niitä, niin ainakin tällä saralla niin voitaisiin unohtaa se kellokortti. Se olisi mun ehdotus. Ja jos mä bonuksen tuohon vielä annan, niin pankaa 1 plus 1 plus 1, eli yksi tunti liikuntaa, yksi tunti kirjan lukemista ja vain yksi tunti somea, niin kyllä elämä hyvyilee. Silvia, työaika pois, yksi plus yksi plus yksi. <tys> joo, Mistä mä, oon sitä mieltä että nolla tuntia somea ja kaksi tuntia kirjan lukemista. so, <tys> mä, tuun It's mukaan, mä, sopia, mä mukaan ei, tuohon ei, klubiin. Joo, joo. joo, Tota, niin, niin, joo, siis kyllä mä oon tästä ihan ehdottoman samaa mieltä mä tietenkin että kun mä Mä itse teen luovaa työtä tällä hetkellä enimmäkseen ja siis eihän siihen tollanen malli sovi ollenkaan, että koska Luova ajattelu ei toimi sillä tavalla, että nyt mä istun kahdeksan tuntia ja ajattelen, vaan se vaatii joutilaisuutta ja se vaatii ihmettelyä ja se vaatii sitä, että tapaa ihmisiä ja käy taidennäyttelyssä ja tavallaan, että, että just se tulee se analyyttinen ajattelukin sieltä, että rupeaa huomaamaan asioiden välisiä yhteyksiä ja, ja sitä kautta jonkinlainen ongelmanratkaisupyörä lähtee päässä pyörimään tai vähintäänkin hyvien kysymysten esittämispyörä lähtee siellä pyörimään. Mutta sitten mä ajattelen myös, että sellaiset alat, sit taas joihin, joihin ihan tuollainen joustavuus ei sovi, mm -hmm. mitä ehdotit, niin mä ajattelen, että niissäkin varmasti olisi paljon mahdollisuuksia ö, lisätä sitä niin työntekijöiden vaikutusmahdollisuutta siihen, että millaisia, työ, millaisia työaikoja he tekevät. Että voit halutessaan tehdä vaikka 80 prosenttista työviikkoa, jos se sopii heidän elämäntilanteeseen paremmin tai vaikuttaa ylipäänsä omiin työaikoihinsa enemmän. Että, joustavuutta musta tarvitaan aivan ehdottomasti ihan kaikille työpaikoille. Heikki, toimiiko sulle niin 1 tota, tota, plus 1 plus, lukepista liikuntaa ja somepaastoa? No mä varmaan... Se on aivan li liikaa tähän, tähän ja, ja, niin tietysti tässä on itse työskentelen omassa yrityksessä samoin kuin puolisoni, niin ei meillä kyllä ole niin kuin oikeastaan niin kuin minkäänlaista järjestystä. Että, että et itse asiassa niin kuin omasta näkökulmasta niin, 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 tota, toi kysymys tuntuu hyvin, hyvin niin kuin kaukaiselta. Että ehkä ehkä niin kuin ensimmäinen, mitä itse tekisin, olisi, että jotenkin edes erottaa sen työajan ja vapaa-ajan vapaa toisistaan. Mutta kyllä, kyllä tietysti niin, tota, niin periaatteessa, periaatteessa kannatan, kannatan sitä että ajatusta, että, että luovuttaisiin tästä työaikasääntelystä tässä mielessä, mutta en tiedä, miten, miten esimerkiksi tuolla Akavassa suhtaudutaan tähän, tähän ehdotukseen. Mm. Tai meidän työeläkejärjestelmässä. Miten siellä no suhtaudutaan ajatukseen työajan luopumisesta? No joo, tota, mä en osaa koko järjestelmän puolesta sanoa, mutta tota, kyllä minusta niin yksittäisillä työpaikoilla on hyvin mahdollista siirtyä siihen, että sä seuraat sitä, että ihmiset ei kuormitu. Et sillä tavallahan sun täytyy työnantajana kantaa se vastuu, että ihmiset ei tee liikaa töitä. Mutta se, että niiden täytyisi niin sovittuja palavereita lukuun ottamatta niin johonkin tiettyyn kellon aikaan mennessä niin tulla toimistolle tai sinne ruudulle, niin no way, ei se ole mun mielestä niin kiinnostavaa, eikä se ehdottomasti myöskään ole tuottavaa. Mm. Että jos me ajatellaan niin sitä, että talouskasvulla ja tuottavuudella on jotain merkitystä meidän elämälle, niin kuin mä siis ajattelen, että on sekä yksin että yhdessä, niin kyllähän se sen tuottavuuden kannaltakin mm. se joustavuus. Ja se mahdollisuus niin kuin tietyissä puitteissa, joita vaikka ne yhdessä sovitut palaverit on, niin tietyissä puitteissa säädellä itse ja, ja sitten raportoida siitä tuotoksesta, niin sehän on toivottavaa. Ja sitä kohti pitäisi niin enempi mennä. Ja siellä, missä pitää olla enemmän yhtä aikaa paikalla, vaikkapa sairaala, niin sitten pitäisi olla sitä, mitä Silvia sanoi, että sä voit enemmän vaikuttaa. Että voinko mä tehdä enemmän iltavuoroa, jos se on mulle okei, okay, ja joku toinen ei halua olla yöllä, ja joku kolmas haluaa, niin tota, katsoa sitä. Enemmän niiden työntekijöiden näkökulmasta kuin vaan, että tässä on meillä vuorolista ja pakko jakaa tasan nämä yövuorot. Ystävät, tota, lisää panostusta koulutukseen, koulutuksen arvon nostamista, lisää liikettä maailmaa, lisää liikkuvuutta, työaika pois ja parempaa toimeenpanoa. Se ei kyllä kuulosta minusta ollenkaan huonolta maailmalta. Kun tätä ryhtyy katsomaan, miltä se, miltä se tulevaisuus näyttää, niin se kuulostaa siltä, että se ei ole ainakaan peruttu. Kiitoksia meidän kaikille katsojille. Tähän mennessä on aika lopettaa tästä, tästä keskusteleminen. Muutos ei lopu, niin kuin hyvin tiedetään, ja kuten sanottu, 2020 luku rytisee. Kertokaa meille sinne chattiin edelleenkin, että minkä yhteiskunnallisen muutoksen juuri te tekisitte. Lämpimät kiitokset vielä, että olitte paikan päällä. Suvianne, Alex Heikki ja Silvia. Kiitos. Kiitos. Kyllä vaan erinomaista keskustelua ja se jatkuu tästä vielä eteenpäin. Täällä Ellunkanoissa meillä on hyvin eri taustaisia ihmisiä, eri tavoin ajattelevia ihmisiä töissä ja koetaan totta kai, että se rikastaa erityisesti meidän työyhteisöä hyvinkin paljon. Tästä syystä lähdetään seuraavaksi jännittämään nyrkkeilysalille sellaista, että mitä tapahtuu, kun lobbari kohtaa aktivistin ja selvittämään, miksi tällaiset eri parisetkin Seurueet ovat itse asiassa yrityksille erittäin hyvä juttu. silloin kun mä kuulin, että Ellun Kanoille on tulossa jälleen yksi uusi kokoomuslainen, niin mietin, että sitähän just tämä firma tarvii. Ja kertomushan tuolla kaduilla liikkuu, että, että Tuomas on kovallinen loppari Ja kun aina pidetään esille sitä, että Ellun kanat ei sitten lobbaa, niin kyllä mun ennakko-oletus oli se, että, nyt sieltä tulee joku tyyppi, joka on aivan toisesta maailmasta kuin mä. Ja vaikka mä aika usein ajattelenkin, että et haluaa tehdä tietenkin kaikenlaisten tyyppien kanssa töitä, niin kyllä mä ajattelin, että ei, tämä ei kyllä varmaan ole se kuin meikäläisen työpari. Joo, mä muistan itse asiassa useamman vuoden takaa, kun mä luin jostain netistä tai, tai Twitteristä tai muualta, että, Suvi on Elun kanoille kiinnitetty, että, että, mikähän taroja Kirsin, Kirsin tuota media, media -kikka, markkinointikikka tämä nyt sitten onkaan. Ja, ja muista, muista miettineeni, että noinkohan, noinkohan sitä niitä anarkisti, Anarkisti pystyy sitten, tai anarkisti-aktivisti anarkisti, aktivisti pystyy sitten tuomaan asiakkaille jotain iloa ja hyötyä. Sitten mä kyllä täytyy myöntää ihan autuasti. Unohdin koko, koko asian, kunnes keväällä huomasin miettiväni sitä samaa juttua. Ja, ja, ja... Ehkä mä vähän jännitin sitä, että, että mitenköhän toi nyt lähtee ja mitenköhän sitten pystyy niin kuin yhteisissä asiakasjutuissa tekemään. Ja edelleen oli vähän se fiilis, että, että mitähän juttuja suvies ylipäätään niin kuin kanalassa tekee. tekee. No mutta se selvisi sitten kyllä myöhemmin. Mutta ennakkoluuloja oli. Musta tuntuu, että meidän yhteistyö lähti niin hyvin liikkeelle sen takia, että sitten kun me ensimmäisen kerran kohdattiin, niin se olikin kahden oikean ihmisen kohtaaminen, eikä mikään titteleiden vertailu tai sitä, että miettää, että mikä nyt on sun euromääräinen arvo firmalle, vaan me päästiin jotenkin tutustumaan toisiimme sitä kautta, että kuka sä oot, mitä sä ajattelet maailmasta. Ja sitten sieltä alkoi löytyä aika nopeasti niitä asioita, mitkä yhdistää eikä erota meitä. Ja mä myös aika nopeasti opin sulta sen, että loppaaminen ei tarkoita vaan sitä, että soitetaan tutuille poliitikoille ja toimittajille, vaan vaikka se on sitä sidosryhmäajattelua, mistä sä paljon puhut. Mm. Ja mä, mä, ajattelen itse asiassa vähän samalla tavalla, että et, et se, että me kohdattiin ihmisinä, oli, oli, varmasti se, minkä takia asiat lähti, lähti rullaamaan hyvään suuntaan. Mutta toisaalta mä huomaan sen, että, että, me päästiin itse asiassa tosi nopeasti tekemään kuin asiakkaille töitä. Ja me puhutaan kanavasta tosi paljon hyödyllisestä bisneksestä siitä, että, että, asiakkaat hyötyy siitä, me hyödytään yrityksenä siitä, mutta että, niinku Suvi ja Tuomaskin hyötyy siitä, että on mielenkiintoista tekemistä. Ja siinä ehkä konkretisoitu se, että millä tavalla eri näkökulmista katsovat ihmiset pystyy antamaan toisilleen ajatuksen, ajatuksen tuota, jyväsiä, mutta sitä auttaa myös asiakkaita niin se on varmaan tämä kombinaatio oli se, joka, joka niin on, on, auttanut meitä eteenpäin, eteenpäin, yhteistyössä. Kyllä. rakentuu sillä ajatukselle, että, että yritykset ei toimi missään tyhjiössä, vaan ne on osa sitä maailmaa, jonka keskellä ne toimii. Ja silloin myös niiden yritysten täytyy olla osana ja mukana ratkaisemassa niitä maailman ongelmia, koska ei ole enää esimerkiksi arjen ongelmia ja maailmanongelmia ongelmia erillään, vaan ne on yksi ja sama asia. Ihmiset odottaa yrityksiltä tosi paljon enemmän. Ne odottaa, että yritykset osallistuu niiden maailman ongelmien ratkaisemiseen, kantaa vastuunsa, toimii vastuullisesti. Ja koko tämä brändiaktivismi keskittyy just siihen, että yritykset ei toimi tyhjiössä. Kyllä, yhtymäkohta brändiaktivismiin ja sidosryhmäkapitalismiin tai sidosryhmäymmärryksen rakkaan lapsella monta nimeä, niin yhtymäkohta löytyy siitä, että sidosryhmiä täytyy ymmärtää. Käytännössä pitää tunnistaa omat sidosryhmänsä, pitää ymmärtää maailmaa ympärillä, eli niitä asioita, jotka vie sidosryhmiä johonkin suuntaan. Pitää yrittää muokata sidosryhmien maailmankuvaa siihen suuntaan, mihin yritys tai muu organisaatio itse haluaa mennä. Ja sen jälkeen pitää pystyä kommunikoimaan niitä omia arvoja, omaa merkitystä sen brändin eli identiteetin kautta. Ja, ja, tämä kaikki on sellaista, jota menestyvät yritykset tekee ja ymmärtää. Ja ne, jotka ei ymmärrä sidosryhmiään ja maailman muutosta, pysty muokkaamaan omien sidosryhmiensä suuntaa ja kommunikoimaan tätä kaikkea fiksulla tavalla, tulee kuolemaan pois. Ja sen takia yritysten pitää olla myös brändiaktivisteja, jotta ihmiset ylipäätään tietää, mitä, mitä mieltä ne yritykset on ja minkälaisen arvojen puolesta ne toimii. Sieltä se yhtymäkohta tulee. Mulle taisteluparius tarkoittaa ennen kaikkea sitä, että minkään asian kanssa ei jää yksin. Aina sulla on niin kuin joku, joku työkaveri, joku kollega siinä vierellä ratkaisemassa niitä haasteita ja myös niin kuin iloitsemassa niistä voitoista, mitä tulee. Mutta sitten se tarkoittaa myös sitä, että joku haastaa mun ajattelua. Missään kuplassahan ei oma ajattelu ikinä pääse kehittymään, vaan se ajattelu kehittyy vaan, jos sä pääset viemään sitä hyvin erilaisten ihmisten mm. eteen ja kuulemaan, että mitä toi ajattelee ja joudut perustelemaan ne sun omat, omat kannat ja ajatukset. Joo ja se mun mielestä on ollut niin kuin hienoa kanavassa, että tuo sama taisteluparius äh, koskee myös asiakkaiden kanssa tehtävää, yhteistyötä ja kumppanuutta. Eli käytännössä... Me tehdään niin, että me ollaan asiakkaiden taistelupareja. Me, me uskalletaan konfliktoida asiakkaiden mielipiteitä, näkemyksiä, millä tavalla he lähestyvät maailmaa, viestintää, strategiaa, mitä tahansa. Ja, ja se konfliktointi ei ole niin itse tarkoitus, vaan se taisteluparius on itse tarkoitus. Mennään sellaiseen suuntaan, joka on hyödyllinen sille yhteistyölle, jota, jota ollaan tekemässä ja siten, että me asiakkaat pystyy pärjäämään. Ja se on kyllä se... Niin Työkaveruuden rinnalla kyllä niin kuin paras puoli siinä taistelupareudessa. Miten tällaiset arvot päässä? No, aika pitki. Oh. Kyllä, tää vissiin vähän niin kun meneekin. We're mm. around again to the back of the thumb. Hei, nyrkkeilysalilta ehtii nopsaa tähän vielä välijuontoon, kun ollaan tässä etänä. Jos oltaisiin livenä ja jos näkisin naamanen, niin, niin katsoisin vähän fiilistä, että ootteko te hereillä ja miltä tuntuu, mutta chatti näyttää laulavan, eli uskon, että kaikki olette siellä vielä aktiivisesti mukana. Pidetään kuitenkin nyt se luvattu kolmen minuutin tauko, ja siis kolme minuuttia siinä ehtii... Katsotaan tauon jälkeen, mitä ehditte. Kolme minsan tauko, sitten jatketaan. Ihan mahtavaa ohjelmaa tulossa vielä. tervetuloa takaisin ruhtinaaliselta kolmen minuutin tauolta. Ihan kiinnostelee, että minkälaisia ratkaisuja olette tässä korona-ajassa, siis kiinnostelee, mutta ei tarvi heti huutaa, minkälaisia ratkaisuja olette tehnyt sille, että siinä tauossa kolmen minuutin palaverin välissä olevassa tauossa ehtii siis tyhjentää ja täyttää ja latautua tai mitä kaikkea sitä pitääkään tauoilla aina tehdä. Hei, meillä on mahtava tuota vielä tunteroinen edessä. jatketaan jatketaan kurkkaamalla ensin vähän, mitä keskustelua siellä chatissa on käyty. Kovasti korostellaan oppimisen, opiskelemisen, uteliaisuuden, tiedonhankinnan ja ystävällisen toiminnan merkitystä. Varmaan kaikki sille mielellään peukutetaan. Kyllä, enemmän rohkeaa kokeilukulttuuria sitä kautta myös mahdollisia epäonnistumisia, niistä sitä oppii. Here, here. Mielelläni näkisin, että ammattiyhdistysliike alkaisi olla muutos eikä jarrutusvoiva. Siinä olisi paljon voitettavaa. Todella kiinnostavat puhujat ja aitoa keskustelua rakennetaan aitoa ymmärrystä yhteisestä tulevaisuudesta näillä keskusteluilla. Suvi Annekin puhuu asiaa ihaltavan rakentavaa keskustelua, jota liian harvoin kuulee. Ja vielä nappaan täältä, täältä kaksi, kun on niin monta, mitä haluaisin lukea, mutta nappaan kaksi lupaan, että ota eteenpäin. Uh, niin A-studiossa voitaisiin välillä puhua näistä asioista. Tänne pitäisi vielä lisätä niitä työntekijöiden näkemyksiä ja kokemuksia, uh, mutta pelko ja muutospelko nähdään usein mörkönä. Ja vielä suomalainen työelämä kaipaa johtajuuden uudistamista ei välttämättä tarvita edes työajan uudistamista, kun yrityksissä luotto pelaa, ja perusoletuksena on, että tuloksella on enemmän merkitystä kuin sillä, kuinka kauan tuloksen tekemiseen käytetään aikaa. Kysymys on luottamuksesta ja halusta ajatella omia työntekijöitä luotettavina ja ajattelevina ammattilaisina. Toisaalta se vaatii myös työntekijöiltä aitoa itsensä johtamista ja tavoitteellisuutta, eli uusia työelämän taitoja. Kun katson, ketä seuraavassa keskustelussa on, niin jotenkin veikkaan, että näiden teemojen ääreen Ollaan. Me ollaan hei-vaiheessa, jossa siirrän tämän, tämän tota mahtavan valokeilan ja kuumottavan lampun äh, ihanan kollegani liiketoimintajohtaja Mariana Toimisen ja hänen ensimmäisen vieraskattauksensa äh, pariin. Mariana siis päivätyönään meillä, meillä radikalisoi strategiatyötä ja nyt käy kiinnostavaa keskustelua mukavien vieraiden kanssa. Kiitos Jenni. Oikein hyviä kommentteja, jotka todella johdattaa meidän keskusteluun tässä ja nyt. Me puhutaan nyt siis yrityksistä ja niistä voimista, joita itse asiassa jokaisen yrityksen täytyy ottaa huomioon. Oli ala mikä hyvänsä tai tilanne mikä hyvänsä. Ja me aloitetaan tämä viimeinen osuus juttelemalla kolmen sellaisen asiantuntijan kanssa, jolla on aitiopaikka oman työnsä puolesta siihen, mitä yrityksissä nyt tapahtuu ja miten niissä reagoidaan näihin muutoksiin ja tähän poikkeusaikaan. Sanna Kulmala, Nasim Selmani ja Vera Luoma-Aho, kaikki istuvat parvekkeella tämän yritysten muutoskyvykkyyden suhteen. Sanotaan, että tämä pandemia-aika on oikeastaan paljastanut yritykset itsellensä. Se on oikeastaan, voi sanoa, että se on tämmöinen niin kuin laskuvesi, joka vetäytyessään näyttää, että mitä siellä pohjalla oikein on. Millainen on yrityksen luottamustilanne, minkälainen ihmiskuva siellä on, ollaanko siellä uteliaita, ollaanko siellä varovaisia, uskalletaanko tarttua uuteen ja miten toivotaan kaikista yllätyksistä. Eli vähän sellaisia asioita, jotka liittyvät yrityskulttuuriin, jota taas perinteisesti on pidetty yritys, vanhanaikaisen yritysjohdon näkökulmasta tällaisena pehmeänä HR-asiana. Sanna Kulmala, sä oot hallitusohjelmaan kuuluvan Työ 2030-ohjelman johtaja. Ja se on tämmöinen hankeohjelma, jossa, joka on aika laaja. Siinä kehitetään työtä ja työpaikkoja. Siinä on mukana todella laaja kattaus keskeisiä työelämätoimijoita, kuten työmarkkinajärjestöjä. Mikä sun näkökulma on? Onko pandemia avannut yritysjohtojen silmiä vaikkapa luottamuksen merkitykselle ja näille pehmeille HR-asioille? Hmm. No mä ajattelen niin, että tämä pandemia-aika on ehkä ennen kaikkea meille yrityksille kaikkineensa niin sekä johdolle että henkilöstölle ja meille niin ehkä kansanakin, niin jollain tavalla näyttänyt sen, että mikä kaikki on mahdollista. Eli jollain tavalla se, että sit kun oli pakko niin miten upeasti me ollaan selvitty sekä siirtymisessä etätöihin että sitten suojaamisessa lähityössä. Ja, ja jollain tavalla toi sun upea intro siitä, että, että mitä tämä mitä on niinku paljastanut, niin sanoisin näin, että, että kyllä se niinku sen luottamuksen ympärille kytkeytyy. Ja, ja ehkä ennen kaikkea sitten siinä arjessa niin siihen, että mikä meidän kyky on käydä yhteistä yhteisötason keskustelua työpaikoilla, kun muutoskyvykkyyttä tarvitaan. On. Vielä pakko kysyä varsinaiseen kysymykseen, että mikä sun näkemys on, ottaako yritysjohto tosissaan nyt näitä asioita ikään kuin sinne kulmahuoneeseen asti, no, luottamuksen kehittämistä ja näin? Siis ehdottomasti ottaa ja mä sanoisin, että, että ei varmaan koskaan ole, me jo puhuttu työstä ja toimintatapojen työn kehittämisestä ja yhteisöllisyydestä ja toimintatavoista, niin kuin yhteisistä toimintatavoista niin, niin, paljon kuin nyt. Ja se on kyllä taatusti niin kuin kaikkien agendalla uskalla väittää näin. No jos nyt katsomossa katsojana on joku, joku, johtajan asemassa oleva, joka miettii, että, et no mihin tässä on niin paljon asioita, niin mihin mun nyt erityisesti kannattaisi laittaa aikaan ja resurssiani kulttuurin kehittämisessä, mm. jos se kerran on niin tärkeää. Niin mitä, mitä sanoit? mikä yksittäinen asia on se, mihin kannattaa keskittyä, jos kaikkeen ei ole aikaa? No, mä lähtisin, tuosta oli hyvin noissa chattikommenteissakin, niin lähtisin kyllä aika vahvasti siitä, että mitkä on niitä elementtejä, mitkä mahdollistaa sellaisen niin oppimisen kulttuurin, että miten me yhdessä ollaan niin mukautuvia ja uteliaita ja oppimassa uutta ja se mitä siihen tarvitaan niin lähtee kyllä sieltä luottamuksesta ja turvallisuudesta. Että jollain tavalla niin se tällaisten muutosmullistustenkin vaatima niin ketterys, ketteryys niin kyllä se näistä asioista lähtee. Että et ehkä semmoinen hyvä happotesti on mun mielestä se, että et mikä on se meidän kyky käydä dialogia yhteisönä. Eli kun meillä tulee niin kun näkymiä tai muutoksia niin miten me pystytään niistä yhdessä keskustelemaan, miten me tavoitetaan se niin kuin koko porukka. Viime viikolla sä olit kauppaleiden haastattelussa tästä Työ 2030-hankkeesta ja, ja, sä otit siinä kantaa vähän työn murrokseen, etenkin tietotyön murrokseen, näin tulkitsin ja, ja, sanoit, että työ on jo irronnut ajasta ja paikasta ja se taatusti irtoaa tulevaisuudessa myös työsuhteista mitä sä tällä tarkoitit? <laughs> Mitäs tämä oikein meinaa? No mä tarkoitan sillä sitä, että, että kun meillä on ollut jo niin kuin monet näistä muutoksista, mitkä nyt otti tämmöisen vauhtikierroksen, niin oli jo käynnissä toki ennen niin kuin pandemiakin, mutta, mutta et onhan meillä ollut käynnissä tässä semmoinen niin työuriin liittyvä niin kuin kulttuurillinen muutos jo pitkään, että ne on sirpaleisempia ja, ja monipuolisempia ja, ja erilaisia kuin se perinteinen yksi organisaatio, yksi palkkasuhde niin kuin malli, ja, ja sekä tämä niin kuin kulttuurillinen muutos suhteessa työuriin, että nyt sitten niin teknologian mahdollistamat niin Pointit, niin tekee sen, että me on mahdollista sitä meidän omaa osaamista niin kuin tarjota ja toisaalta organisaatioina ostaa niin jatkossa paljon monipuolisemmin ja joustavammin. Niin se, on, se on se, mihin sillä viittaa. Tästä olisi kiinnostava jatkaa, mutta siirrytään hetkeksi nyt puhumaan moninaisuudesta eli diversiteetistä. Ja konsulttiyhtiö McKinsin mukaan on paljon tutkimusnäyttöä siitä, että mitä enemmän diversiteettiä eli moninaisuutta työyhteisössä on, sitä fiksumpi se on tekemään myös ennakkoluulottomia bisnesinnovaatioita. Ja sitä fiksumpi se on ennakoimaan esimerkiksi asiakkaiden tarpeiden muutosta eli aika tärkeitä asioita, saa aikaan diversiteettityöyhteisössä. tutkimusten mukaan se tukee työyhteisöjen kykyjä tehdä rohkeita päätöksiä. No tässä on kyllä aika, aika monta puoltolausetta siihen, että, että, tähän teemaan moninaisuus ja diversiteetti kannattaisi kiinnittää huomiota. Nasim Selmaani, tervetuloa. Kiitos. Sä työskentelet Day Day nimisessä konsulttitoimistossa operatiivisena johtajana. Ja, ja tämä toimisto kehittää työyhteisöjen moninaisuutta ja nimestäkin sen voi päätellä. Siinä yhdistyy siis moninaisuus eli diversity, yhdenvertaisuus eli equity ja inklusiivisuus eli inclusion. Paljon tärkeitä sanoja. Ää, mitä syitä työyhteisössä voisi olla muita? Tässä tuli jo aika, aika rankkoja, hyviä puoltolauseita sille, että tämä olisi asia, joka kannattaisi ottaa agendalle, mutta tuleeko sulle mieleen vielä jotain muuta, mitä, mitä näistä, näiden vakavasti ottamisesta yritys hyötyy? Joo, itse asiassa mun tuli muutama pointti mieleen. Ja, ää, ensimmäinen on se, että kuten Säkin tuossa toit esiin, niin diversiteetti tutkitusti tuo hyötyjä organisaatioille. Ja, ää, se muun muassa lisää justiinsa innovointikykyä ja ää, vähentää riskiottokykyä ja tuottaa sillä tavoin parempaa liiketoimintaa. Mutta niinku, jotta yritykset voi tulevaisuudessa ää, myös ratkoa näitä tulevaisuuden ongelmia ja kehittää tuotteita ja palveluita uh, mahdollisimman laajalle joukolle ihmisiä, niin silloin myös diversiteettiä tarvitaan organisaatiossa. Mutta sitten taas tämä diversiteetti ei yksinään riitä, vaan tässä tulee siihen toiseen poettiin, vaan se avain siihen on inkluusio. Eli inkluusion rakentaminen organisaatioissa on hyvin tärkeää. Ja ehkä juuri se, että uh, sillä tavoin, kun inkluusiota pystytään rakentamaan organisaatioissa, niin silloin ihmiset uskaltaa olla enemmän omia itseään ja tulee nähdyksi ja kuulluksi ja otetaan mukaan päätöksentekoon muun muassa. Eli tullaan tähän luottamukseen takaisin, Juuri koska näin. varmasti nämä on tällaisia luottamusta rakentavia rakentavia elementtejä. No, mainitsit tuossa ennen kuin tultiin tähän, että, että nyt yrityksteihin on oltu paljon yhteydessä, te olette aika uusi firma ja, ja mainitsit, että nyt sitä kiinnostusta ja ymmärrystä alkaa olla, että tämä on yrityksissä jotain, että ne ymmärtää, että me ei olla ehkä, ehkä otettu tätä kauhean vakavasti. Se on aika jännää, koska samaan aikaanhan Suomea pidetään ja Suomi on tasa-arvon mallimaa niin monessa eri mielessä, mutta toisaalta mehän tiedetään, että esimerkiksi kansainväliset opiskelijat täällä korkeakouluissa, kun ne valmistuu Suomesta, niin ne lähtevät Suomesta juuri sen vuoksi, että he eivät saa työtä suomalaisissa yrityksissä. Ja, ja sitten on myös ö, ilmeisesti niin, että jo ulkomaalaisen kuuloinnin nimi vaikeuttaa työnsaantia. Ja toisaalta meillä on myös paljon rakenteellisia asioita, esimerkiksi ammatit on poikkeuksellisen sukupuolittuneita. Eli tehtävä olisi. Mutta, mutta miten sä, miksi sä luulet, että nämä teemat on ollut paljon vähemmän meillä esillä kuin vaikkapa Ruotsissa tai tietysti Yhdysvalloissa? No mä uskoisin, että syitä on monia, mutta yksi tämmöinen syy voisi olla esimerkiksi se, että meillä täällä Suomessa väestö on monimuotoistunut vähän hitaammin, mutta silti näistä asioista on kuitenkin vuosikausia myös puhuttu, että työsyrjinnästä esimerkiksi on, on puhuttu myös aikaisemmin, mutta just se tieto ja ymmärrys näiden asioiden tiimoilta, niin se on lisääntynyt niin kuin todella paljon ja Ehkä myös tämmöiset yhteiskunnalliset uh, ilmiöt, kuten, uh, tai globaalit yhteiskunnalliset ilmiöt, kuten niin kuin Black Lives Matter ja Me Too ja uh, aasialaisiin kohdistuva viha, niin nämä on vauhdittanut niitä keskusteluja entisestään. Mm. No, jos joku yritys ajattelee, että no nyt vielä vähän turhan aikaista, että on tässä paljon muutakin tässä lautasella, niin voisiko sanoa, että mitä haittaa yritykselle sitten on, jos se ei ota näitä kysymyksiä vakavissaan? No joo, yksi tällainen niin kuin haitta voi olla se, että tiimit, ti, tiimit on niin kuin liian homogeenisia. Eli esimerkiksi tuotekehityksessä saattaisi tarkoittaa sitä, että ei kyetä niin kuin näkemään niitä mahdollisia sudenkuoppia tarpeeksi ajoissa. Tästä on hyvä esimerkki esimerkiksi Googlen niin kuin kasvojen tunnistustekoäly, joka ei kyennyt tunnistamaan mustaa ihmistä ja gorillaa. Mutta sitten sen lisäksi, että on tämmöinen bisnesimperatiivi yritykselle, niin on myös tämmöinen moraalinen imperatiivi. Eli kun me myös pyritään saamaan niitä ulkomailta semmoisia huipputalentteja ja niinku meidän organisaatioihin, ja, niin meidän on edistettävä just isa inkluusi, jotta me saadaan ne viihtymään ja pysymään täällä. Mutta sen lisäksi vielä tulevaisuudessa tai tulevaisuuden sukupolville, niin nämä asiat vielä vaan korostuu. Ja ää, Just luin yhden artikkelin, missä, missä niin kuin sanottiin näin, että, että mikäli, näitä asioita, tai mikäli näitä asioita ei edistetä, niin silloin nämä tulevaisuuden työntekijät niin ei välttämättä hae sulle töihin. Ja osaajapula on tänään viimeksi ollut uutisissa, että nimenomaan osaajien houkuttelu eri maista kyllä, kyllä liittyy hyvin vahvasti siihen, että miten, miten työpaikat ja työykset ottaa, ottaa nämä kysymykset. Mm. Sitten vielä kolmas, kolmas, iso, iso teema ja trendi, jota, joka liittyy myös pandemiaan. Pandemiahan on kiihdyttänyt äh, tiettyjä muutosvoimia ja digitalisaatiota erityisesti. Äh, toki myös verkkokauppaa ja, ja kotiremontteja siinä, siinä samassa ja monet sellaiset koville joutuneet yritykset ovat käyttäneet näitä poikkeusoloja hyväkseen ja investoineet rohkeasti uuteen. Joko sitten pakon edessä tai vaan ajatella että nyt tai ei koskaan. Tai sitten ehkä molempia. Esimerkkejä on paljon, vaikkapa suomalainen Marimekko, joka joutui sulkemaan liikkeensä pandemian aikana ja, ja joutui YT-neuvotteluihin ja näin, mutta sitten jatkoi tätä rohkeaa kansainvälistymistä ja Adidas-yhteistyö sitten nosti osakekurssejakin oikein reippaasti. Helsingin Sanomien Visio-toimituksen toimittaja Veera Luomaaho. Mikä sun mielestä olisi hyvä esimerkki tällaisesta poikkeusoloissa muutoskykyisestä yrityksestä? Tosi hyvä ja mielenkiintoinen kysymys. Ja mietin, että aika monet semmoiset esimerkit on ollut aika semmoisia ehkä niin omaisia välillä, että monet on, ravintolat on muuttaneet niiden toimintamalleja, alkaneet myydä lounaita, aterioita ulos, tehneet sellaisia pieniä muutoksia, jotka ehkä enemmän sit on ollut sitä hengen ylläpitämistä kuin, niin kuin varsinaisesti sitä tulevaisuuden bisneksen tekemistä. Ja ne on ollut hirveän tärkeitä esimerkkejä, koska ne on tuonut meille kaikille semmoista niin toiveikasta ja, ja luottavaista oloa eli, eli siinä mielessä ne on tosi tärkeitä. Mutta aika moni niin kuin iso yritys, tai aika harva iso yritys, siis on pystynyt niin kuin kokonaan tässä nyt kääntämään laivaa. Et ehkä enemmän niin kuin ne voittajat ja häviäjät, häviäjät on niitä, jotka, joita tämä niin kuin koronan tekemä muutos on niin kuin suosinut. Ja sitten he on onnistuneet ottamaan siitä kaiken irti, että otetaan vaikka esimerkiksi Harvia, joka tekee saunoja ja, ja spa-tuotteita ja joka on ollut valtava hitti ja niin kuin onnistunut tämän kriisin keskellä niin kuin käyttämään sitten tietyllä tavalla sitten hyväkseen sitä, sitä tilannetta, missä me ollaan. Joo. No, hyviä aikeita ja hyviä ideoitahan on, on perinteisesti varmaan ihan kaikilla yrityksillä ja kaikissa työyhteisöissä, mutta kaikki eivät saa niitä tapahtumaan. Mm. Äh, nä, Näetkö omasta positiosta käsin, että mikä yksittäinen asia vaikuttaisi siihen, että tuollainen muutos tai innovaatio tai rohkea loikka sitten aidosti toteutuu niin, että se näkyy työyhteisössä ja viivan alla? Mä mietin sitä, että, että onko se kyse visionäärisyydestä vai onko se kyse äh, siitä kyvystä laittaa asioita tapahtumaan ja, ja... mä juttelin keväältä set Seth Kodinin kanssa, joka on tämmöinen tunnettu markkinointiguru ja mä kysyin häneltä tätä samaa, tämän saman kysymyksen ja hän vastasi mulle, että, että tällaisen kriisin aikana pärjää ne, joilla on anteliaisuutta ja äh, hän tarkoitti anteliaisuudella sellaista anteliasta halua ratkaista muiden ihmisten ongelmia. Ja ehkä niin kuin kriisin keskellä voi välillä, niin toimintakyky voi olla vähän jumissa, jotenkin suuret visiot voi olla silloin vaikeita, mutta... Mutta mä luulen, että ne yritykset, jotka jotenkin niinku sen kykynsä niin kuin oikeasti jotenkin niin kuin uteliaasti ja halukkaasti ratkoa asiakkaidensa ongelmia ja onnistunut jotenkin pitää sen fokuksen siinä, niin ehkä ne on just pysynyt myös toimintakykyisinä. Se on ehkä mun vastaus. Kiinnostavaa. Olisipa kiva jatkaa teidän kaikkien kanssa keskustelua, mutta, mutta tota, meillä alkaa aika, aika, tässä kääntyä niin, että, että, otetaan muutama kommentti väliinsä. Jännä kuulla, että mitä, mitä tuolla somessa on ajateltu näistä näkemyksistä ja muutosvoimista. No näin se on täällä siis äh, chatti laulaa ja kommentteja on ihan hurja määrä. Äh. Tota, Tapani niin on aina lipsua vähän käsäristä, niin lupaan tässäkin, että mä luulen, että suurin osa, jos ei kaikki meidän vieraista, on myös itse jossain somekanavassa aktiivinen. Eli, eli tota, muistakaa, että, että toki tänään keskustellaan ennen kaikkea sillä häsärillä, ei peruttu, mutta aina voi pingata suoraan sen oman kysymyksensä myös sinne, sinne tota, suoraan ää, sille henkilölle, jolle sen haluaisit osoittaa. Hei, muutamia poimintoja tuolta tuolta keskusteluista. Täällä chatissa äh, Siri äh, kannustaa äh, miettimään perinteistä, tarkastelemaan perinteistä työaikamallia kriittisesti. Oli toimintamalli tulevaisuudessa mikä tahansa, toivoisin työelämään lisää aikaa ajattelulle ja vapaamuotoisille kanssakäymisille. Äh, niin ikään chatista nostan, nostan täältä luottamuskommentin, johon vähän tuossa edellisessäkin chatin pyörähdimme. Luottamuksesta puhutaan liian vähän tai ainakaan niin, että sitä oikeasti tarkoitetaan. Luottamus on kuitenkin kaiken pohja. Näennäis luottamus on pahinta myrkkyä organisaatiolla. Kyllä meihin luotetaan täällä, jos et ole ruudun päässä, niin näyttelen hipsuja täällä. Kyllä meihin luotetaan. Ja samalla kun organisaation kulttuuri rakentuu kontrollien ympärille, onko tuttua organisaatioissa ehkä. Reeta Partti ää, chatissa kirjoittaa, luovuuden johtaminen on tämä vuosikymmenen juttu. Vaikka olisikin itseohjautuva tekemisissään, niin oikeanlainen sparraus ja tuki saa timantin loistamaan. En malta olla vielä poimimatta. Paria kommenttia täältä, täältä chatista. Mitä tästä sanotte? Pomot sysäävät vastuutaan työntekijöille. Korostavat itseohjautuvaa tekemistä, mutta eivät näe omaa rooliansa kannustajana ja sparraajana. Etätyön johtaminen on monella pomolla hakusessa. Ja vielä nostan viimeisen, jolla introon samalla vähän siirrän palloa tuonne seuraavaan keskusteluun, nimittäin täältä Twitteristä nostan tällaisen twiitin. Aika kova kattaus tänään, eniten kuitenkin odotan, Sar, Sari Mariana, eli Marjana tuo, tuota, Toimisen, Kaisa Hietalan ja Kai Seikun keskustelua, haastakaa meidät muutokseen. No eikös, Antti Mennä. No se oli kyllä hyvä, hyvät saatesanat tälle, tälle keskustelulle. Kiitos. Ja tämän tulevaisuus ei peruttu tapahtuman päättää tosiaan ja huipentaa tämä haastattelu, jossa saan, saan haastatella kahta sisäpiiriläistä, jotka aidosti itse ovat vaikuttamassa siihen, millaiseksi yritysten tulevaisuus muodostuu molemmat eri tavoilla omassa, omassa ympäristössään. Kaisa Hietala, tervetuloa. Kiitos. Sä pyysit mut esittelemään sinut transformistina, jonka intohimona on tulevaisuusrelevantin teollisuuden luominen. Ja tätä tehtävää sä toteutat hallitusammattilaisena, sijoittajana ja neuvonantajana. Keväällä sinut nimitettiin maailman suurimman 180 miljardia dollaria vaihtavan öljyhtiön Exxon Mobilin hallitukseen ja sitä ennen olet työskennellyt nesteen biopolttoaineista vastaavana johtajana. Mitä tuo äskeinen keskustelu nosti sinulle mieleen? Puhuimme aika monesta teemasta. Nousiko joku sellainen, joka, joka tällä hetkellä on sinulle itsellesi ajankohtainen? Kaikki nuo teemat on tällä hetkellä ajankohtaisia, mutta ehkä mulle tuli sellainen vähän jopa se on katkeran fiilis, että tällainen kriisi tarvittiin, että me Suomessakin nostetaan näitä teemoja esille. Että, että todella, todella tärkeitä aiheita. Kai seikku, tervetuloa. Sä olet kansainvälisen kiinalaisomistuksessa olevan piikiekkojen valmistajayrityksen Okmetikin toimitusjohtaja, aiemmin muun muassa hk Scanin toimitusjohtaja. Mitä sä, mihin sä tartuit, mihin sun mieli jäi askaroimaan tuossa äskeisessä keskustelussa? No se on semmoinen teema, josta voisi puhua pitkään, mutta ehkä jos se lyhyesti kiteyttää, että onko tämä muutos niin kuin mahdollisuus vai kriisi ja missä vaiheessa se muuttuu ja tuleeko uutta normaalia ja näin poispäin. Nämä ovat ne kysymykset, mitkä pyörii kaikkien mielessä tällä hetkellä. Kyllä ja siitä me jatketaan. Kaisa, puhutaan vähän tuossa aikaisemmin tuli ilmi pandemiasta myönteisenä muutosvoimana ja niin kuin sanoit, että tarvittiinko tällainen kriisi ja joku on käyttänyt sanontaa koronan kaskeama maaperä. Mitä sä ymmärrät tällä sanonnalla? ensinnäkin pitää sanoa tällainen asia alkuun, että mä olen nyt ehkä katsonut tätä tilannetta hieman ulkopuolelta, koska en ole ollut operatiivisessa työssä itse tässä koronakriisin aikana, vaan hallitustyössä. Ja, ja tota, niin, nyt oli kaikilla se pakko siihen muutokseen. Nyt tämä oli kollektiivinen kokemus. Tässä, tässä ei Mikään toimiala tai, tai oikeastaan niin kuin mikään edes yksityishenkilö globaalistikaan päässyt tästä ilman, että heidän piti törmätä siihen, että ne nykyiset rakenteet tai prosessit tai toimintatavat, oli ne sitten Miten henkilöstö on läsnä, tämä oli se toimitusketju tai mikä tahansa, niin nyt se ei pelittänytkään. Niin mä toivon, että sit, kun tässä pöly laskeutuu ja tätä uskalletaan katsoa jonkun ajan kuluttua myös mahdollisuutena ja oppina, niin että tästä on nyt tullut aika paljon sellaista muutososaamista ja ketteryyttä ihan globaalisti. Entäs Kai, mitä sulle tulee? Onko korona kaskenut Okmetikin maaperään? Miten, miten tämä poikkeusaika on vaikuttanut? teihin. Te olette kansainvälinen yritys todella riippuvaisia monesta tuotantoketjun palasesta. Joo, mä ehkä tuossa vielä täydennän, että mun toinen työni on, mulla on kaksi työtä. Mä oon tämän kiinalaisen emoyhtiön varatoimitusjohtaja, joka on nyt pörssiyhtiö Kiinassa myös ja operoi samalla, samalla alalla. Meillähän tämä on ollut tietysti niin kuin bisnesmielessä, niin kun jos katsoo pienessä mittakaavassa, niin on niin onnettomuudessa, eli teknologian kysyntä on tällä hetkellä äh, suurempaa kuin tarjonta. Ja me toimitaan tällä niin tarjontapuolella äh, materiaalitoimittajana ja puolihdotteollisuudelle. Eli meillä on tilauskirjat niin täynnä kuin voi olla ja asiakkaat lankoja pitkin äh, kipussamme. Eli tavallaan niin kuin, siinä mielessä hyvin. Tähän on tietysti vain mikronäkökulma, mutta että isommassa mielessä niin tietysti kysymys on siitä, että, että, että mä en tiedä, että tämä on niin kuin, Voiko tästä puhua muutoksena, joka on tilapäinen tai joku tai menossa? Minusta tuntuu, että tämä on vasta niin kuin tämän, tämä on niin kuin muutoksen alkua. Että nyt puhutaan digitalisaatiosta, mutta koska mä tulen tästä teollisuuden alasta, niin, niin mä sanoisin näin, että meidän pitäisi katsoa niin kuin ehkä 2030, joka on aika lähellä kuitenkin. Että, tota, mm. ää, muutos on niin kuin suorastaan ällistyttävä verrattuna siihen, mitä me tällä hetkellä niin kuin kuvitellaan, että on tämä niin kuin standardi. Ja mulla ei ole kristallipaloa. mä en voi sanoa, mitä tapahtuu 2030. Mutta tuota, niin kuin digitalisaatio, teknologia, murros ja nämä sanotaan keskeiset tekoälyn, Internet of Things, 5G, mahdollisimmat teknologiat ja, ja tota, näin poispäin, niin nämä, nämä todella mullistaa maailmaa. Mm. Ja jatkossakin. No vielä, vielä jatkaisin tästä. Teidän maailma on mullistanut tällainen ilmiö kuin mikrosirupula. Te olette siinä ikään kuin keskellä sitä, sitä tilannetta, jossa monen toimialan äh, tuotanto on, on melkein pysähtynyt tai hetkeästi pysähtynyt tällaisen takia. Miltä se näyttää? Kuinka kauan se kestää ja mitä siitä seuraa? Joo, hyvä kysymys. Tota, se, se, alkoi uh, tarkasti sanottuna Q2 2020 ja se oli niin kuin autoteollisuuksen niin kuin, kahvajarrutus, jos käyttää heidän terminologiaa, eli täysjarrutus. Ja viime tota, vuonna tehtiin 22-23 miljoonaa autoa vähemmän kuin tota, kun piti tehdä, eli tehtiin niin kuin, vain 70 miljoonaa ajoneuvoa maailmanlaajuisesti tämä vapautti kapasiteettia. Saman aikaan me kaikki mentiin koteihin, me aloittiin niin kommunikoimaan, tehtiin kotikonttorit ja kommunikaatio- ja pilviteknologia vaatima niin kuin kapasiteetti räjähti käsiin ja ne kaappasi sen osan, mikä oli autoteollisuudella. Se on sellaista vanhaa legasiteollisuutta, mitä autoteollisuus hyödyntää sitä ei enää lisää. Ja kun autoteollisuus palasi sinne, niin yhtäkkiä se oli viety. ensin autoteollisuus huusi niin kuin, äh, kovaa ja, ja tota, komponenttien vuoksi mutta tämä levistää vähän niin kuin virusmaisesti kaikkialle ja tänä päivänä tämmöinen piikiekkovalmistaja kuin mekin, niin mekin kärsitään tästä, eli me tarvitaan chippejä meidän tuotantolaitteessa ja niitäkään niille tarjolla ja, ja totta, meillä on pidemmät toimitusajat kaikelle. Eli kyllä tämä jatkuu. Mä uskon, että 23-24 meidän on uusi tasapaino. Hirmuinen määrä investointeja on käynnissä, mutta ratsuväki tulee hitaasti tällä puolella. Se kestää kauan rakentaa uusia tehtaita ja tuotantolinjoja ja hyväksyttää niitä asiakkailla. Nämä on kiinnostavia nämä globaalin talouden ketjut, missä, mitkä voi katketa yhtäkkiä, että kuinka fragiileja ne sitten onkaan. Palataan vielä, vielä yrityksiin, jotka ovat onnistuneet hyödyntämään nyt jo digitalisaatiota ja tätä poikkeusaikaa McKinseyn mukaan pandemia on kiihdyttänyt moninkertaisesti digitalisaatiota ja tietysti se, mitä luetaan Netflixistä ja, ja, verkkokaupasta ja muista on näitä ilmeisimpiä, mutta Kaisa, minkälaisiin menestyjiin tai onnistujiin sä olet kiinnittänyt huomiota tässä poikkeusaikana? Siellä on ollut siellä, mainitsit sen verkkokaupan esimerkiksi sen vanavedessä paljon mielenkiintoisia asioita, jotka on sitten kiinnittänyt huomioon sen takia, että niihin on liittynyt muitakin Isoja ajureita ja yksi mitä on seurannut on se, että kuinka muovipakkaus, joka on yleistä verkkokaupan toiminnassa, on alettu siirtää paperi- ja pahvipakkauksiksi. Huikea Totta. kasvu sillä saralla esimerkiksi. Kiinnostavaa. Um... Sitten on tietysti ilmastonmuutos liittyen juurikin tuohon, tuohon esimerkkiin, joka, joka nyt sitten varsin rajusti on tullut yritysten silmille tämän pandemian aikaan oikeastaan samaan aikaan sekä niin kuin rajojen säilmöiden myötä, mutta myös esimerkiksi pari viikkoa sitten ilmestyneen IPCC-ilmastoraportin myötä. Ja siinähän aika suoraan todettiin, että mahdollisuus pysäyttää maapallon keskilämpötilan nousu siihen 1,5 vaatii jo erittäin radikaaleja toimia. Ja taisi olla niin, että noin puolet niistä tutkijoista olivat sitä mieltä, että se ei ehkä onnistukaan enää. Ja kysymys teille molemmille, aika laaja ja tärkeä kysymys ihmiskunnan kannalta. Kun yritysten täytyy kuitenkin tehdä voittoa ja kasvaa pysyäkseen elossa, niin millaiset yritykset on niitä, jotka onnistuvat tekemään vastuullista, kannattavaa ja kasvavaa liiketoimintaa tulevaisuudessa? Mitä, mitä se edellyttää? No, sä, sä itse asiassa vastasit jo osittain tuohon. Eli ne yritykset, jotka laittaa sen voiton ja sen kestävyyden samalla lauseeseen. Eli he alkaa haastaa myös itseänsä siinä, että se, että ne ei voi olla tulevaisuudessa enää toistensa poissulkevia asioita. Niin mä uskon, että nämä yritykset on ne pioneerit, jotka lähtee liikkeelle. Ja on jo lähtenyt osa. Kyllä. Kyllä. Mitäs Kai? Joo, mun mielestä mä sanoisin näin, että ne yhtiöt, jotka on tänäkin päivänä voitollisia ja kasvavia kannattavia, niin niillä on parhaat edellytykset olla sitä jatkossa myös. Eli niin kuin kuitenkin kysymyksessä on minun mielestäni compliance-asia, erittäin iso sellainen. Se vaatii niin merkittäviä toimintatavan muutoksia. Se on osittain disruptiivinen, eli jotkut bisnesmallit saattaa hävitä. Mä en usko, että me, ollaan eletty niinkä, me ei olla eletty semmoisessa maailmassa enää vähän aikaa, missä niin kuin roistoyritykset pääsisivät läpi ja toimisivat niin kuin väärällä tavalla hyväksikäyttäen. Ne on ollut aika pitkään jo niin kuin kasvavan loopin alla nämä monet toimialat. Eli tavallaan, jos tapahtuu disruptiota, niin on tämmöisiä, niin kuin vaikkapa teknologian muodostamia, että se on postivaunut, hävisi rautateiden alta aikanaan, tai katodiputki hävisi transistorin alta, ja viimeinen ilmentymä siitä oli kuvaputkitelevisiot, jotka hävisi litteiden. Se oli viimeinen niin kuin, tavallaan sen vanhan mallin juttu, niillä ei ollut elinkelpoisuutta. Mutta kyllä yhtiöt on niin kuin, ollut valppaita jo pidemmän aikaa. Nyt nopeus on niin kuin, kiihtynyt, ja, ja merkit pitää pystyä lukemaan, ja ei saa nukahtaa. Yritysten hallituksiin on tullut diversiteettiä ja kykyä havainnoida näitä. Yritysten niin kuin, organisaatioon on tullut sellaisia osia, jotka niin kuin, seurustelevat sidosryhmien kanssa. Mä en usko, että se business, hyvä business on niin kuin, vain sidosryhmien tyydyttämistä niin monipuolisesti. Kymmenottelijaksi ei firma voi ryhtyä. Et firman fundamentaalinen päätehtävä ehkä vähän vaaruslaisittaa niin tuottaa kuitenkin voittoa ja tavallaan olla niin kuin, pärjätä siinä, menestyä siinä, mitä se tekee, mutta se ei voi menestyä väärillä opeilla mm Kiinnostavaa. Haluatko kai se kommentoida, Kain? Niin. Tässä on tietysti, jos tämä katsoo teknologian näkökulmasta, niin, niin toi, on kaikki ihan totta. Mä katson tämä itse luonnonvarojen näkökulmasta ja puhunkin paljon tämmöisestä niin kuin planetary science ja puhun planetary Capitalism ja tällaisista asioista ja siinä sitten oikeastaan mä näkisin sen, että et, tuota, esimerkiksi luonnonvarojen ja luonnonresurssien rajallisuus, mm. niin meidän pitää alkaa suuntaamaan myös sitä teknologiaa, sitä ihmiskunnan älyä myös siihen niihin tilanteisiin, että miten me kierrätetään se takaisin käyttöön esimerkiksi resurssit, miten me saadaan ne tehokkaammin käytettyä ja tällaisia asioita. Ne on, ne on myös niin kuin, voi olla hyvin disruptiivisia ja se on keino, jolla Jolla esimerkiksi yritykset saattaa tulla hyvinkin menestyviksi tulevaisuudessa. Mm -hmm. Mut silloin he hakee tavallaan ratkaisuja, joka ei poissulje sitä, että, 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 että tavallaan he myös pitäisi näitä planetary conditions niin kuin hyvässä kunnossa. Mm -hmm. Hypätään tästä tällaiseen ilmiöön kuin stakeholder capitalism. Kun mainitsit, mainitsit kai, että kaikkia sidosryhmiä ei voi miellyttää, niin sehän siinä ajattelutavassa siihen kuuluu se, että, että yritykset eivät voi enää selvitä vain tuottamalla shareholder value, eli pitämällä omistajat tyytyväisenä, vaan että, että voiton maksimoinnin sijaan yritysten on pitkällä tähtäimellä tuotettava arvoa kaikille relevanteille sidosryhmilleen, sekä sisäisille, eli työntekijöille, että sitten ulkoisille. Niin jälleen ky kysymys molemmille, onko... onko tämä idealismia vai, vai onko sille todellista imua? kumman Mä katson sua, niin kerro sä Selvä, ensin. kiitos. Silosyma ajattelu on syntynyt 60-luvulla. Ja tota, siinä ei, sekään ei ole niin uusi ajatus. Ja, ja tota, jos me lähdetään teollisen vallankumouksen niin alkupäivistä, niin asiat on muuttunut ihan niin kuin valtavan paljon parempaan suuntaan. Ja tota, se on tietysti niin kuin, toive on se, että se ei mene niin kuin ainoastaan regulaatioon ja väärinkäytösten niin ehkäisemisen vuoksi. Että totta kai niin kun, äh, kun asiat nousee julkiseen keskusteluun, ne niin nousee niin kuin, poliittiseen päätöksentekoon, ne niin tulee lakeja ja normeja, joiden kanssa pitää olla compliant. Yhtiöt ei välttämättä, että, että sulla on tämmöisiä case-yrityksiä, jotka on usein niin kuin, edelläkävijöitä, ne on niin juhlittu, ne nostetaan niin kuin, framille muutamia esimerkkiyrityksiä. Niitä on aina tämmöisiä niin kellokkaita ja se on hieno asia, että niitä on olemassa. Mutta sanotaan, että yritysten suuri enemmistö, niiden tulee pystyä selviämään siinä ympäristössä. On selvää, että vaikkapa kiertotalous on sellainen asia, että sitä pidetään, siitä pitää tulla itsestään selvyys, että resursseja ei tavallaan käytä niin, että tulee tämmöinen niiden tavallaan hyväksikäyttö, ja siinä on paljon poisoppimista tästä, tästä asiasta. Mm -hmm. Entä Kaisa? Joo, tässäkin keskustelussa mä aina ihmettelen, miksi näitä jotenkin laitetaan vastakkain, vastakkain. koska mm -hmm. miksi ei voi saada molempia. Aivan. Ja silloin tämä pandemia, jota me ollaan käyty läpi, niin tässähän ollaan törmätty myös sellaisiin tarpeisiin, vaikka henkilöstö tai sitten tota niin, niin asiakkaat, toimitusketju ja näin, jossa sen niin kuin osakkeenomistajan etu on se, että myös tästä sidosryhmästä pidetään huolta, jotta mm -hmm. mahdollistetaan sitten esimerkiksi liiketoiminnan jatkuminen ja näin, että tässäkin me jotenkin Mietin välillä, että onko se, onko se tarkoituksellista, että, että nämä pannaan vähän niin kuin eri laariin ja niistä halutaan keskustella hieman niin kuin konfliktinomaisesti tai, tai niin kuin vastakkainasetellen, kun me tiedetään, että, että, että sidosryhmät on kuitenkin arvokkaita kaikelle liiketoiminnalle. Oikein okay, hyvä. Tästä, tästä tota, saan hyvän aasinsillan jatkaa keskusteluun siitä, minkälainen äh, vaikutusvalta sijoittajilla on nyt tai minkälaisia muutosdriveria sijoittajat ovat nyt ja tulevaisuudessa. Ja otan esimerkiksi nyt, nyt Kaisa, äh, sinut valittiin toukokuussa Exxon Mobilin hallitukseen varsin poikkeuksellisella tavalla, josta esimerkiksi Financial Times on käyttänyt tällaista raflaavaa ilmaisua kuin Davidin taistelu goljattia vastaan Wall Streetillä tällainen aktivisti omistajaksi kutsuttu hedge-rahasto nimeltä Engine Number no. One ajoi sinua ja muutamia muita puolueettomia hallitusjäseniä äh, yrityksen hallitukseen ja onnistui kiin onnistui tavoitteissaan. Ja ilmeisesti toimitusjohtaja vastusti äh, tätä, tätä tota, tällaista liikettä tai tällaista vaikuttamiskampanjaa viimeiseen asti, ja kiinnostavaa on myös se, että Engine No. 1 on Exxonin kokon nähden hyvin pieni rahasto, eli parisataa miljoonaa dollaria käsittääkseni luin, että nyt he kerävät, kerävät lisää, lisää sijoittajarahaa, ja se onnistui ajamaan ison muutoksen mahdollisimman giganttisen suureen yritykseen, eli näetkö, että tällainen yleistyy, että sijoittajista tulee yhä merkittävämpi muutosdriveri yritysten transformaatiolle muutokselle. Rahasta tulee muutosdriveri aivan varmasti. Eli tässäkin tapauksessa siellä oli taustalla 34 yhtiön suurinta omistajaa, jotka oli jo useamman vuoden ajan pyrkineet saamaan yhtiön strategiaan ja yhtiön toimintatapoihin muutosta. Ja kun se ei ollut onnistunut normaalien niin ja <sioittajasuhde> toiminnan kautta, niin sitten he päättivät lähteä, tukemaan tällaista aloitetta, kun se sieltä tuli. Mutta selkeästi siellä oli niin kuin, omistajat halusivat katsoa paljon pidempää tulevaisuutta ja sitä, mihin öljyteollisuus on menossa ja mikä on tällaisen valtavan suuren toimijan rooli energiatransitiossa ja rooli siinä tulevaisuudessa. Ja käytännössä he äänesti jaloillaan, mutta se oli juuri se heidän sijoitusomaisuus, joka haluttiin, mm. tai, tai joka käytännössä, eli se raha, joka teki sen muutoksen. Ja on näkyvissä nyt niin kuin paljon, varsinkin länsimaissa, jopa kategorisellakin tavalla, että, että sanotaan, että, että mikä on hyvää ja mikä on huonoa, tai puhutaan green ja brown ja, Green ja Gray ja niin kuin sijoittamista ja vastaavaa. Siinä on omat sudenkuoppansa. Mutta raha kyllä nyt ohjaa myös aika paljon sitten, Tämän rahan suunta ohjaa myös sitten tällaisiin muutostarpeisiin. Joo, tämä on kiinnostavaa. Ekonomistissa oli ihan hiljattain juttu siitä, kuinka paljon raha on nyt siinä, mitä aiemmin kutsuttiin clean ja nyt kutsutaan climate techiksi. Että sitä sit rahasta ei ole pulaa tai jää kiinni, oli tämä ekonomistin äh, ikään kuin viesti siinä. Että et nyt, nyt se tavallaan investoinnin suunta on todella voimakkaasti sitten sitten ilmastokriisiin liittyvissä innovaatioissa. Niin, ja tämähän on nyt länsimainen näkökulma. Niin, niin, Kai, no, <laughs> kerro siitä, no, niin. joo, <laughs> siitä globaalista näkökulmasta. niin, siis että tuota, se on totta, mutta ihan mit, mitä Kai tässä sanoi, niin BlackRock mm. suurena sijoittajana on tietysti niin kuin tehnyt ison käännöksen tässä, ja mm. toimii kellokkaana eläkeraha ja näin poispäin. Se on totta, että, että jos me ajatellaan vaikkapa Kiinaa, niin tota, tämmöiset aspektit on Varsin toissijaisia. Ne voi olla virallisesti jotain, mutta, mutta käytännössä ne eivät ole. Tuota, Siellähän tavallaan niin kuin lähdetään siitä, että tietyssä industriassa niin haetaan niin kuin paikkaa maailmalla ja, ja, ja niin kuin näin poispäin. Yksi minusta myöskin on mielenkiintoista, että vaikka raha tulee viisaammaksi ja rahat rupeaa saamaan niin kuin arvoja ää, itsellensä, niin periaatteessa jopa maailman miljardöörit ovat ikään kuin, niin kuin lähteneet hyvän tekeväisyyteen tai ikään kuin, niin kuin tiedostavat sen, että mikä on heidän varallisuutensa liittyvä vastuu. Saman aikaan, jos miettii sitä, niin vaikkapa tänä päivänä nuoriso aggressiivisesti. Että jos on niin pienikin sijoitusrahoja, että he haluaa niin nopeasti liikkuviin asioihin käyttää, ottaa kryptovaluuttoihin, koska osakkeet on tylsiä ja näin poispäin ja muuta vastaavaa. Että tota, se, ei ihan niin ton, se, ei ole aivan synkassa sen kanssa, että haetaan tuottoa niin nopeasti. Että täällä on tietynlaista turbokapitalismia, jos halutaan niin nopeita muutosta. Tämä on niin yksi asia, että koska asiat tulee liikkumaan Jatkosinformaation informaation niin kuin demokratisoituessa, niin asiat tapahtuvat niin tapahtuu nopeammin kuin aikaisemmin. Assetit ei tarvitse niin enää olla kiinni jossain yrityksessä, niin pystytään tekemään nopeampia niin kuin liikkeitä. Eli että miten tämä raha pysyy, ja niin rahan valistuminen pysyy mukana ää, tässä tota, niin kuin kiihtyvän kuitenkin kapitalismin tai talouden niin kuin vauhdissa. Ne on osittain vastakkaiset voimat. Mm. Mä olen, niin kun, mä, mun lasi on enemmän niin puoliksi täynnä. Mä niin näen, että asiat kehittyy positiiviseen suuntaan, mutta lieveilmiötä lieve tulee ja globalisaatio niin tuo toisenlaisia ajatusvirtoja sinne. Loppujen lopuksi kilpailu on kuitenkin kovaa tiettyjen talousblokkien välillä ja, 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 ja se aiheuttaa tämmöisiä ristiriitoja. Oikein hyvä. Nyt meillä aika valitettavasti alkaa loppua. Olisi, olisi mahtavaa jatkaa. Enkä kyllä voi olla kysymättä sinulta, Kaisa, että miltä, millä mielin nyt aloitat työtäsi tässä hallituksessa? mitä tunnelmia ja mitä ajatuksia sulla on siinä? Tällainen harvinaislaatuinen tilanne kuitenkin suomalaisessa Siis se on valtavan mielenkiintoista ja henkilökohtaisesti se, että saa olla hallituksessa sillä toimialalla, jonka itse tuntee, niin, niin on, on tietysti, äm, antaa paljon niin kuin pohjaa sille työlle ja näin. Toisaalta juuri tämä asioiden nopea liikkuminen ja tämä kärsimättömyys, joka meillä on, ja äm, tieto ja ymmärrys siitä, miten esimerkiksi ilmastoasiat esiintyy, ja sitten se tuska, että kun yksi öljy, öljyporauskaivo porataan, niin se saattaa olla siellä 55 vuotta tuottamassa. Niin näiden yhdistäminen, niin, niin tota, sanottaisiko näin, että ei ole tylsää päivää. Mm. <laughs> Kyllä, se varmaan yhdistää teitä molempia. Viimeiset sanat pyytäisin yleisöllemme teiltä. Miten haluaisitte rohkaista yrityksiä muutoksen tielle, joka vetäisi yhteen nyt meidän kaksituntisen tuntisen afterwork tapahtuman Millä sanoilla saattaisi? Joo, siis, siis eihän se helppoa ole, mutta tavallaan tällainen jatkuva uudistuminen ja uusiutuminen, niin meillä ihmissä kuitenkin on sisään rakennettuna uteliaisuutta paljon, niin, niin sille pitäisi antaa tilaa. Ja lähteä sille tielle ennen kuin on pakko. Ehkä se nyt tästä pandemiasta toivon mukaan nyt sitten on tauttuu kaikkien takaraivoon, että jos sinne voi lähteä niin, että suunnittelee itse sitä asiaa, niin onhan se mm. paljon helpompi kuin se, että se joutuu tekemään niin kuin äkkirysäyksellä ja pakon edessä. No siitä pitää olla ennakkoluuloton ja peloton ja sitten muistaa, että kuitenkin bisneksissä on kysymys perusasioista. pitää löytää tarpeita ja, ja tuota, tapoja vastata niihin ja, ja originaaleja ideoita, millä, millä tuota, pystyy sitten perustelemaan olemassaolon oikeutuksen ja ehkä menestymisenkin. Eli tavallaan se pelikirja on kuitenkin vanha, mutta ne olosuhteet on kiinnostavat. tämä varmaan suosii nuoria ihmisiä, nuoris, niinku, jotka, jotka on kasvaneet tota, digitaaliseen maailmaan puhtaasti. Ää, ei siten, että heillä on niin yksin oikeus keksiä tapoja liikeideoita 2020-30- ja 40-luvuilla, mutta he on varmasti etulentiasemassa. Heillä on, tota, heillä on eväät siihen ja he pystyvät niinku, lukemaan sitä, miten ihmiset saavutetaan. Kaisa Hietala ja Kaisa Ikku, suuret kiitokset tästä haastattelusta. Kiitos. Kiitos. Ja huikeat vieraat, huikeat keskustelut, huikeita täällä niin livenä kuin tämä nyt on ja, ja tuolla internetseissä otetaan ihan muutama poiminta, poiminta tähän. Täällä Twitterissä Kati Kalliomäki kirjoittaa, wow Marjaana vetäisi napakan intron ei peruttu keskustelussa, joka käsittelee yritysten muutostarpeita. Hän muun muassa vertasi nykytilannetta vuoroveteen, joka vetäytyessään paljastaa pohjan. Mitä löytyy yritysten perusteista, millaista luottamusta, diversiteettiä ja muutoskykyä? Kyllä vain pari. Vittausta tästä myöskin. Juha Hietanen mainitsee täällä, että korona-ajan valoisa puoli työelämässä koskaan ei ole puhuttu yhtä paljon työn kehittämisestä, toimintatavoista ja johtamisesta kuin nyt. Sitten Katja Lahti. Johtajuuden uudistus alkaa siitä, että muutoksen tarpeesta keskustellaan rohkein avauksin inspiroiva afterwork käynnissä. Kyllä vaan. Ja tässä vielä yhden otan, ennen kuin Jenny ottaa tästä oman osuutensa vielä uudemman kerran, niin Vilma Mutka mainitsee täällä, että tulevaisuuden olennaisimpien teemojen ytimessä, miten, miten opitaan rakentamaan bisnestä, bisnestä, jossa laitetaan voitto ja kestävyys samaan lauseeseen? vielä yksi nosto chatista. Hannele Mennala siellä kirjoittaa, hyvien innovaatioiden toimeenpanossa tarvitaan yrittäjämäistä toimintaa sekä sitkeyttä resilienssiä. Itse asiassa vähän samoin kuin tuossa aiemmin siterattiin set -codingia. menestyvillä yrittäjillä on intohimoa ratkaista asiakkaiden ongelmia ilolla.